Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Sitten alkaa. No niin. Original podcast jakson numero, mikä lie. Lähellä 60. Tänään meillä on ensimmäistä kertaa naisvieras. Mirka, sä oot ensimmäinen naisvieras, mutta sä et ole ensimmäinen naisvieras, jota mä oon pyytänyt podcastiin. Sä oot ensimmäinen, joka on suostunut tulla tähän mun showhun. Leeta, onnittelut ja kiitokset siitä sulle, että suostut tulemaan. Ja se, kuka Mirka on, ja miksi Mirka on täällä teille puhumassa, selviää teille tämän jakson aikana luonnollisesti. Eli me tunnetaan Mirkan kanssa kahdestaan aika lailla tuota Twitchin puolelta. Eli silloin kun mäkin livestriimasin, niin Mirkakin livestriimaili ja tekee somehommia. Ja myöskin Melissa, eli minun naisystävä, ja Mirka tuntee entuudestaan myöskin. Eli sen verran me ollaan tuttuja Mirkan kanssa, mutta myöskin minä itse tässä jaksossa opin tuntemaan ja tietämään Mirkaa vähän paremmin. Joten eiköhän aloiteta. Eli Mirka, kuten ennen nauhoitusta vähän kaiken kesken tuossa puhuttiin, sä olet hieman poikatyttö, jos näin saa haukkua. Eli sä teet poikamaisia asioita, sulla on selvä ulkoinen tyyli, habitus. Sulla on niin kuin moni mies varmaan tässä huomaa, että okei, Mirka ihan näytä ihan niin kuin samalta, mitä kaikki muut. Niin, ootko sä aina ollut erilainen tyttö? Oot sä esimerkiksi lapsena hengaillut paljon poikien kanssa, vai mistä sulla on alkanut niin kuin syntymään? Esimerkiksi, mitä mä ajan tässä takaa, on se, että Mirka livestriimaa sotapelejä, Mirkalla on hieno bemari, ja siellä on vähän rajumpia juttuja, niin ootko sä ollut aina vähän semmoinen erikoisempi tyttö? No siis ihan niin kuin muksusta asti, niin mä hengailin poikien kanssa. Ihan niin kuin ala-asteelta asti, ennen ala-astetta mun paras kaveri oli poika. Ja siis mua on vaan aina kiinnostanut. Mä oon iskän kanssa ollut noissa autoremppahommissa ihan pienestä asti, kun se hoiti meitä päivisin kotona. Ja mua ei niin kuin noi heppajutut ja semmoiset meikkijutut on koskaan kiinnostanut kouluajoiltakaan. Okei, okay, eli me ollaan vähän sille erilaisia, että mua taas kiinnosti ne heppajutut, nää, mutta mun faija ei antanut mun leikkiä ne tyttöjutun, niin mä joudun sanoa ei. Mutta sä myös tykkäät pelailla videopelejä, niin pelasitko sä nuorena jo videopelejä?
Tai oliko sulla jotain pelejä? Niin kuin? Siis joskus jollain ihan niin kuin pleikkarilla jotain skeittipelejä ja tämmöisiä, mutta ihan niin kuin vuosi sitten mä aloin vasta pelailemaan. Okay. Et se oli niin kuin, mä ostin ensimmäisen kerran tietokoneen vuosi sitten ja mä harjoittelin, kun pieni lapsi kävelee, tietokoneen käytön ja pelaamisen. Et ihan mä en edes osannut käyttää näppäimistöä hirta samaan aikaan. Et se oli semmoista, yhden sormella vedettiin ja ai, oikein ja vasen käsi ja ihan mahdoton touhuu. Okay. Et ihan lapsen kengäs. Okei, okay, mä luulin, että sä olit aina niin kuin pelaillut tosi paljon pelejä, kun sä PUBG pelasit, eikö niin? Joo, PUBG pelaan. Niin tota, mä kuvittelen, että sulla on niinku selvä tatsio, että sä oot pelannut kaikki Counter-Strike ja Battlefieldin läpi sun muuta ja sä oot kehittynyt sen verran. No, ei. Et, niinku vuosi sitten mä vaan niinku heitin ilmoille, että ei vitsi, mä oon aina halunnut kokeilla striimaamista. Et, mä haluaisin ehkä pelatakin, mutta mä en osaa. Ja sit hommattiin tietokoneen ja laitettiin peli koneelle ja sit mä olin hetken aikaa, että jaha, vai tämmönen homma. Ja siitä pikkuhiljaa. Okei, entä sitten, oliko sulla lapsuudessa, niin oliko sulla niin Habbo-hotellia esimerkiksi, oliko se sillä, niin kuin, koska nyt sä oot somessakin nyt aika isosti mukana, niin tota, mä niin lähden hakemaan sitä, että missä vaiheessa sulla alkoi tulla someen, oliko se vaan kun Instagrami tuli vai oliko sulla jotain sellaista niin kuin, tavallaan niin Habbo-hotellia tai missä se oli kun lähtenyt, oot sä ollut IRC-galleriassa, koska somehän on kehittynyt, niin kuin, sähän oot kans ysärilapsi, eikö niin? Joo, siis IRC-galleria muu saa. Tuolla Facebookki oli, mutta ne ei koskaan ollut semmosia, niin kuin, että mä olisin tehnyt somea. Et, niin kuin Instagrami tuli joskus, mitähän mä sanoisin, 8 vuotta sitten. Mm-hmm. Mutta mitähän tästä olisi 4-5 vuotta sitten, kun mä aloin niin kuin ihan tosissaan suunnittelemaan niin kuin somen tekemistä. Jos me kovasti etsitään tai yritetään, löydetäänkö sun IRC-galleria-profiili? Mä en todellakaan tiedä. Mä löydettäis kyllä muun. Jos sä näytät sun, niin mä voin näyttää muun IRC-galleria. Me voidaan tehdä tämmönen etsintäoperaatio. Voi jollain, että löytyy. Joo. No niin, okei. Okay. Katsotaan ehkä tuota IRC-galleria myöhemmin tänään, mutta tota... Okei, okay. Ennen kuin sä sitten aloit tekemään somea, niin mitä sä sit, jos sä kysyn niin sun uraa, miten sä oot niin tehnyt työksesi, mistä sä on niin kuin, sä olet 18-19, niin mitä sä lähdit tekemään? Siis kaikkihan lähti sitten, mä oon käynyt 10-luokan. Ja niin kuin mä oon sanonut aina, että parhaat pääsee 10:lle. Mutta tota, mä oon käynyt kauppiksen. Mä oon ollut Motonetissa töissä, koska autot kiinnosti. Mä olin siellä pitämässä tuning-osastoa, eli olin tuning-osaston vastaavana siellä. Ja yrittäjähommia mä oon tehnyt. Ja sitten kävin mä vaatekaupassakin pyörähtää niin kuin myyjänä, mutta ei ihan ehkä ollut mun juttu. Okei, okay. Sitten tuli some. Mikä sulla oli sellainen niin kuin herätys siinä, että sä päätit, että vois kokeilla tuota somea ja etenkin tätä striimaamista? Sä idea, mistä se idea niin kuin kumpui? Oliko sulla niin kuin selvä visio, mitä sä haluaisit lähteä tekemään? No siis oikeastaan mä olin tuolla, mitähän tästä 2017 mä päädyin tuonne radalle.comille niin kuin promotytöksi. Ja silloin mä rupesin vähän enemmän laittamaan niin kuin somekuvia, tai oikeastaan niin kuin kuvina. Mutta sitten jossain vaiheessa, olisiko ollut 4 vuotta sitten, mä ehkä heräsin siihen, että ei ne kuvat ole se juttu. Että ehkä ihmiset haluaa enemmän niin kuin tuntea ja tietää, että kuka sä oot. Mm-hmm. Että sitten se vaan niin kuin pikkuhiljaa niin kuin pienen lapsen askelin lähti siitä. Ja sitä mitä enemmän mä rupesin tekemään ja tajusin, että niin kuin itsestään pitää antaa enemmän, että niin kuin sä pystyt somea pyörittämään. Että tuossa niin 4 vuoden aikaan pikkuhiljaa vieläkin opettelu. Joo, se on kyllä jatkuvaa harjoittelua ja niin kuin se, mitä siinä pitää ymmärtää ja mitä itse on niin kuin somesta, niin sä et saa sokeutua sille, vaan siinä koko ajan pitäisi vähän herätellä uusia ideoita ja katsoa kaikki analytiikkoja ja alkaa opiskella tarkkaan, milloin kannattaa postata, mihin viikon hetkeen kannattaa postata ja mitä se on, niin kuin, se on tosi semmoinen loputon juttu, että jos se passivoituu, mitä mulla tapahtui yhdessä vaiheessa, että mä vaan toistin, tein sellaista, niin se stoppasi tosi nopeasti. Että sitten kun niin kuin, otti askeleen taaksepäin ja katsoikin sitä isompaa kuvaa, että kun oli vähän liian lähellä, että oli niin kuin, liian lähellä elefantti, sä näistä koko elefantti, otti pari askelta ja se näki, että aa, nyt mä näen ton, niin kuin, missä se alkaa ja mihin se päättyy ja mitkä ne mahdollisuudet sen ulkopuolella on.
Et sitä mä itse huomannut tosi paljon ja se on niinku ehkä se haastavin ja se niinku, siihen tarvii vähän semmoisen niinku tietynlaisen niinku lapsenomaisen vilkkaan mielikuvitukseen, että se koko ajan keksit tavallaan jotain uutta. Joo, tämä. Ja sitten nimenomaan just se, että kun sitä pitää opiskella. Että ei se riitä, että sä laitat kuvia ja mainoksia ja niinku postaat jatkuvaa syötöllä, vaan se on niinku oikeasti, kun se on opiskeluukin, että miten nämä niinku algoritmit ja kaikki toimii ja muuten se niinku stoppaa, jos et sä pysy ajan mukana. Kyllä, kyllä. No, sä oot nyt ollut tässä somessa ja onks niinku Instagram tällä hetkellä se sun pääkanava vai onks sulla niinku, mihin sä oot tällä hetkellä tähtäämässä, mikä on sun tavallaan kontentin, niinku pääkontentin platformi? Siis Instagrami on niinku nyt suurimpana etusijalla, mut sit mä oon ruvennut pikkuhiljaa tekemään TikTokia. Striimaaminen mulla on nyt vähän se jarruttelee, tulee siellä perässä, mutta pysyy mukana. Ja itse asiassa mä aloitin tossa viikko puolitoista sitten, niin mä rupesin laittaa YouTubeen jo video. Okei, no niin. Siitä mä haluaisin niinku kans, että mä saisin niinku YouTuben kautta niin tehty hommia ja tuotu sinne kontenttiin ja että se ei voisi pelkästään Instagramissa. Että nekin vähän niinku some ja alustat niin tukee toinen toistaan, niin kyllä. Ehkä olisi parempi, että niitä on muitakin paikkoja. Joo, just toi, niin kun, että on avoimin mielin tekee ja mäkin niin kun laitoin TikTokin käyntiin ihan vaan, koska no TikTok tiesi kuka on Testotimo, mutta Testotimo ei ollut TikTokissa. Musta oli ihan helvetisti siellä klippejä, kun se kirjoittaa Testotimo TikTokin, niin sieltä tulee sellaiset setti, että huuhuu, että itsekin provosoituu saatana niille klipeille väliin, kun käy vähän vilkaisemassa, kun jengi on kaapannut ja postannut. Mä sanoin, wow, onks mä sanonut jotain tuollaista, all right, kato vaan. Ei. Se on vähän, niin mä ajattelin kanssa, että okei, ehkä munkin pitäisi tehdä vaan se TikTokki sinne, että näyttää leviöä, se on tosi suosiossa se platformi. Mä itse taas aloitin YouTubella pitkälti, se oli niin kuin mun pääkanava. Mä tein vaan sellaisia vanhoja VLOG-treenivideoita, ne oli tosi kovassa boomissa, eikä ollut hirveän montaa niin kuin kehorakentaja ja somettaja, joka teki kuvaa, se opetti niin kuin klippejä, niin ja näytti sitä salimaamaa. Nythän se on levinnyt ihan niin kuin käsi, että jokainen tekee. Mutta silloin niitä ei ollut montaa, niin sieltä mä tavallaan lähdin kasvamaan tosi isosti. Ja se on sinänsä tosi hieno platformi toi YouTube, että kun sä postaat video, sä laitat mainostulot päälle, niin YouTube maksaa sulle sun videoista, joissa sä voit vielä kaiken lisäksi mainostaa omia tuotteita. Ehkä YouTube maksaa sulle siitä, että sä mainostat sun omia juttuja, niin sehän on ihan niin se niin Rich Piana aikoinaan, joka on niin kuin parhaimpia kehorakentajia, somettajia. Silloin kun hän kuoli tuossa muutamia vuosia sitten, niin hän nauroi just tälle, että ihan uskomatonta, että sulle maksetaan siitä, että sä mainostat omaa tavaraa. Niin se on sillä YouTube tosi hieno. Ja sitten se on myöskin sillä, että kun esimerkiksi mulla on nyt YouTube ollut, herranjestas, 6-7 vuotta, jotain tällaista, niin ne mun ensimmäiset videot tekee mulle vieläkin tuloa. Eli kun sä ei ole vaan niin kuin vaikka Instagram niin kuin store postas tai Snapchat, joka pysyy 24 tuntia, vaan se jää sinne. Ja nyt jos mä lopetan vaikka somettamisen tai vaikka mä kuolen, niin itse asiassa mun YouTube jatkaa sitä rahan tekemistä, että se on semmoinen jatkuva pyörivä niin kone tavalla, että kunhan sä oot vaan sinne heittänyt tarpeeksi monta pientä kortta ketkoon, niin se on kyllä kerkenyt kasvaa siinä vaiheessa ja se ei ihan heti myöskään sammu sieltä, että se on sillä niin kuin tosi turvallinen niin kuin tulonlähde. Ja sitten siellä on tosi paljon mahdollisuuksia, että siellä voit myös striimata samalla tavalla ja näin, että se on kyllä silleen, niin kuin YouTube on kyllä huippu, sanoisin siihen, että suosittelen sitä YouTube-tekemistä. Kysytään vähän tuosta sun striimiurasta, eli sä sanoit, että sä aloit pelaa PUBGia ja harjoittelee sitä näppäimistä ja tämän käyttöön, niin onko PUBG-striimejä tai pelistriimejä vielä tulossa? On tulossa ja varmasti niin kuin Irli ja tuommoista. Silloin kun mä vuosi sitten aloitin, niin olinkohan mä pelannut 2 kertaa harjoitellut, että miten sormet toimii. Sitten mä olin, että ei mitään, laittaa live päälle.
Että sehän on niin kuin mielenkiintoista ihmisille katsoa, että kun mä sählään ja harjoittelen. Ja sitten se olikin siistiä, että kun porukka tuli kattoo ja mä kysyin niiltä neuvoa, että auttakaa, että mä en osaa, että mitä mä teen. Ja ne oli ihan niin kuin mukaan, ne opetti mua. Joo, tämä on mun mielestä, tämä on just se, mitä niin kuin livestreamit pitäisi olla. Että siinä on sitä vuorovaikutusta, tiedätkö, ja ihmiset saa olla siinä mukana ja neuvoa ja tälleen. Niin kun, no sähän olit myöskin mukana osittain silloin, kun mä tein Subathonia, että sä olit siellä chatissa välillä ja välillä sitten tehtiin jotain yhteispelejä sun muita, niin sä muistat, miten sekin silloin toimi, kun mitä mä touhusin just, että mä olin koko ajan tavallaan sen chatin kanssa vuorovaikutuksesta ja siitä jengi tosi paljon tykkäsi ja se on ehkä mun mielestä kaikista no se on oikeastaan ainut sellainen niin kun some platformi tai tyyli, missä katsoja itse tai kuunteli itse voi vaikuttaa, koska esimerkiksi jos tähän podcastin joku kommentoi, niin eihän mä välttämättä edes lue sitä kommenttia, eikä se vaikuta sen niin kuin videon sisältöön, vaikka kuinka se kommentoi, koska se on tehty etukäteen, mutta sitten taas livessä sä pystyt aina tavallaan vaikuttamaan, olla vuorovaikutuksessa siihen, niin totta, se on sillä lailla, mä niin kuin tykkään itse siinä mielessä tosi paljon live-striimaamisesta. Se on vähän semmoista, niin kuin, kun saat katsojat sinne ja sä saat koukutettua ne sillä, että sä teet sitä vuorovaikutusta, niin ne jää sinne ja kattoo ja niin kuin, oikeasti ne antaa sitä omaa juttua ja mielipiteet ja tämmöisiä. Mut niin kuin mietitään vaikka Instagramin, kun sä laitat kuvan sinne ja vaikka kysymyksen, niin eihän jengi välttämättä edes lähde vastaa siihen kysymykseen, vaan sitten sinne tulee jotain ihan muuta. Mutta niin kuin Twitchissä mä just oon tykännyt siitä, että mitä enemmän on vuorovaikutus, niin sitä pidemmälle se homma jatkuu. Entäs sitten, kun sanoit, että Irli mahdollisesti lähdet striimaamaan, niin aiotko sä niin kuin pysyä tuolla Twitchissä, eli kannattaako ihmistä lähteä seuraamaan Twitchissä, vai onko sulla tuo YouTube tulossa sen striimiprofiiliksi vai? No Twitchi mulla pysyy, mutta katsoa, miten mä saan tuon YouTuben tosta käyntiin, että oisaan se, kun siellä pystyy tosiaan niin paljon tekemään, ja sitten kun siihen saa ne mainokset, ja sitten rupeaa niin kuin rahaakin saamaan. Ja toi niin kuin, Twitch on ollut jollain tapaa tökkivä. Et mä en tiedä, niin kuin, mikä siinä on ollut alusta asti, että onko se porukka, mikä siellä on, muut striimaat ja tämmöinen, niin se ei niin kuin, tunnu siltä, että sä menisit omaa paikkaa, vaan okay. Se tuntuu, että sä menet niin kuin, iso ihmisryhmä, että sä oot vitun ulkopuolisena siellä. Okei. Okay. No mä tunsin vähän samaa, tai ehkä mä tunsin sillä, että kun mä aloin just yhdistyä Twitchissä muiden striimaajien kanssa tekee yhteistä kontenttia heidän kanssaan, niin silloin mä pääsin ehkä vähän porukkaan sisään ja sain myös ystäviä, kontakteja. Mutta mä en tykännyt siitä Twitchin platformista esimerkiksi siitä, että mä tuotin heille tosi paljon rahaa. Ja sit jos mä kysyin vaikka säännöistä, että hei, saaks mä tehdä näin tai kysyin mitä tahansa apua, niin ikinä en saanut mitään vastausta, vaan ne vaan sanoi, että no käy lukea tuo sääntökirja tuolta, en mä tiedä. Niin kuin, että joo, oli, niin kuin just tämä. Että sitten otti vielä niin kuin 50% kaikista tuloista, mitä ihmiset vaikka Donaits niin kuin lahjoitti, niin 50% se on aikamoinen niin kuin sivu. Mm-hmm. Et, niin kuin vähän semmoista kiitollisuutta, ja lopuksi se mut cancelattiin sieltä, ja ne oikeastaan sanoo mulle Twitchissä, että sun täytyy pyytää nöyrästi anteeksi, niin mä antaan takaisin sun profiiliin. Mä olin jääräpäin, niin mä sanoin, että pitäkää tunkkiin ne. Mä en saa halunnut pyytää anteeksi. Mä sanoin, jos ette tuota vitseä ymmärrä, niin en tuu takaisin. Mä jopa uhrasin mun profiilin. Mutta mä sanoin silloin jo Twitchin aikana just tuota samaa, että ei oikein tunnu ehkä omalta. Ja sen takia mä niinku siirryin itse sitten tuonne kick.comiin. Mä oon siellä vasta ihan vähän aikaa ollut. En ole hirveän monta striimiä edes tehnyt, mutta varmaan sit siellä sitten toteutan sitten seuraavia live-striimauksia. Joo, no siis toikin on ollut yksi paikka, mitä mä oon miettinyt, mutta toisaalta mä vielä nyt kokeilen tuota Twitchiä. Joo. Entäs some on nyt jonkin verran sulle antanut, niin kuin sanotaan, että sä oot saanut tehdä siinä työtä, oot sä tykännyt kaiken kaikkiaan, niin kun olet töissä somessa, että tuntuuko se niin kuin omalle tyylille vai onko se vaan hetkellinen vaihe, mitä sä näet, koska sä sanot, että sä oot vähän kaikkea kokeilua tehnyt, niin onko tää nyt tavallaan niin kuin tosi omalta tuntuva työ? Siis joo, kyllä musta tuntuu, että ei se ole semmoinen vaihe, mikä jää jossain vaiheessa pois. Ja sitten kun mä teen sitä vähän sillä tyylillä, että mä en ota siitä stressiä. Että mä teen sitä niin kuin semmoisella rennolla meiningillä. Että en mä niin kuin joka aamu stressaa siitä, että saanko mä laitettu tietyt jutut sinne ja niin kuin viikoittain, että saanko mä laitettu postauksia. Ja en mä ota siitä semmoista. Että se kuitenkin niin kuin
se tuntuu harrastukselta, että mikä on niin kuin kiva juttu, eikä semmoinen pakonomainen, että jos se olisi, niin en mä sitä tekisi. Okei. Okay. Kyllä mä luulen, että, tota, että se tulee aika pitkään tuossa olemaan. Miten sitten, kun se on sulle nyt aika paljon antanut selvästi, niin mitä sä sosiaalinen media on ottanut sulta? Oletko sä huomannut jotain sellaista, niin kuin, että rajoitteita elämään, onko sulla tullut jotain pahoja seuraamuksia siitä jollain tapaa, onko sulla mennyt vaikka välejä poikki joidenkin ihmisten kanssa, koska sä sanot jostain oman mielipiteesi esimerkiksi, että mitä, koska se on tosi toksinen paikka, me kaikki tiedetään se, mutta etenkin me sisällön tuottajat tiedetään se, että mitä se oikeasti tapahtuu, se menikin, niin tota, mitä se on ottanut, mikä on semmoinen niin ehkä iso on semmoinen, Siis somessahan on, niin kuin, siinä on hyvät ja huonot puolet, että ehkä huonoin puoli on tota, se, että sä saat olla aika varuillaan, varsinkin niin kuin naisena, naisvaikuttajana, niin sä et voi ihan kaikkea tuua sinne. Et mäkin oon kyllä saanut niin kuin stalkereita ja ehkä miehiltä vähän turhaa niin kuin semmoista yhteydenottoa ja se on ehkä niin kuin se pahin. Et mäkin, kun, jos mä saatan niinku postaa tai laittaa storya jotain, missä mä kuljen tai tälleen, mä en tee sitä sillä sekunnilla, kun mä oon vaikka kaupungilla tai kaupassa jossain. Et sen verran yksityisyyttä mä haluan, että mä saatan niinku olla jossain, tuun kotipihaan ja tossa mä saatan laittaa, että hei, mä kävin täällä. Ja se on ehkä ollut se. Ja mitä niinku, suku ei ehkä välttämättä ensimmäisen ollut silleen, kun ne ei elänyt sitä aikaa, kun some oli iso juttu. Niin niillä oli ehkä vähän sulateltavaa se, että kuin sä tolleen teet ja tommosia kuvia ja niin kuin tiiäksä, ne ei ollut siinä heti tukemassa jo mukana. Että sai niin kuin selittää, että mikä tää niin kuin nykyään on, miksi jengi tekee somea. Okei, toi on itse asiassa aika hyvä, koska toi tuli vähän, en mä ikinä olisi tajunnut tota itse. Mulla siis oli täysin eri vastaanotto mun vanhemmilla, että kun mä ehkä tän joku ensimmäisen YouTube-videon, niin ne oli ehkä sitä enemmän se, että katohan perkele, se vittu oikeasti keksi niin itselleen jutun, tiedätkö? Vähän sillä tavalla, niin että no, niin, no toihan se on se, tota ehdottomasti. Vähän niin kuin sillä, että se oli tosi kannustavia. Ne, mä olin aina semmoinen, tiedätkö, lapsi vähän niin kuin, en mä halua sanoa, että mä olin luokan pelle. Mä olin joskus niin kuin just lapsena saaton olla niin kuin, voitin paras kaveri palkintoja ja tälle hymypoika, semmoinen niin kuin ilopilleri, ja mä aina halusin, että kaikki nauraa, ja mä saatoin nolata vaan itseni sen takia, että toiset sai nauraa. Että jos me oltiin vaikka kaverien kanssa, niin kun, vaikka esimerkkinä jossain puistossa, niin pahinta, jos joku mun kaveri sanoi siinä, sillä hetkellä, kun se hengasi mun kanssa, että vähän tylsää, mitä tehdään, mä olisin, apua, mun kaverilla on tylsää, mä en ole hauska, ja siinä mä saatoin heittää vaikka keinosta joku voltin niskalleen, ja sen takia, että se vaan voi nauraa mulle, sillä ei ole tylsää. Et mä olin vähän niin kuin tämmöinen niin kuin hahmo aina, että mä niin kuin nolasin itteni, tein itseäni tyhmän pelleen, kun vaan kaikilla on niin kuin tavallaan hauskaa, niin kun mä aloin sitten tekemään tavallaan somea ja tällaista testotimo-hahmoa tavallaan, niin perhe vaan ehkä katsoi silleen, että no, toihan se niinku ole, että no, eipä mitään, aina mennä vaan. Ja esimerkiksi mun isä on katsonut varmaankin jokaisen mun podcastin, se oli mun live-streamissä mukana siinä Subatonissa vittu lahjoittamassa rahaa. Mä muistan yhdenkin hetken, mä olin siinä live-streamissa, mä olen 45 päivää tyyliin kuvannut niin putkeen liveä ja sitten meillä oli se timeri siinä Subatonissa, että kun timeri menee nollaan, niin se live loppuu. Ja sitten se timeri saa aina lisää aikaa, jos ihminen lahjoitti rahaa sinne. Niin mä muistan joku hetken, kun mä olin esimerkiksi siellä Subatonissa, niin mä olin jossain transeklubilla. Ihan niin kuin silmät menee ristiin, tiedätkö, tälleen. Ja se timeri on loppumassa puolen tunnin päästä, mutta faija vaan heittää satoja euroa se show lisää rahaa, että se ei halua, että se show loppuu, kun se halusi vaan katsoa. Sehän se mun poika sekoilee, yeah, go Timo! Niin kuin, se oli ihan paras hetki, niin kuin, että mun faija oikeasti niin kuin, halusi vaan nähdä mun sekoilevan lisää, supporttaa sitä touhua, että mitä ikinä touhuu, siellä poltteli bongeista hitteen, niin faija vaan, yeah, hyvin vedit, tiedätkö, että se oli niin kuin, siinä mielessä niin kuin, vähän erilainen vastaanotto mulla. Et nyt mä ymmärrän tuonne, että tuossa on myös itse asiassa toi varjopuoli, että perhe ei välttämättä niin kuin katso hyvänä siitä, että siis jossain vaiheessa se niin kuin rajoitti sitä mun tekemistä, kun mä mietin, että muiden mielipiteitä ja sitä, että no onko tämä nyt hyvä juttu vai eikö tämä ole. Että tota, et miksei enää kannustamassa, miksei enää niin kuin tue mun tekemistä ja tälleen. Mutta ehkä ihan niin kuin muutama vuosi sitten mä tajusin, että no hitto, tämä on mun juttu. Mä teen tätä, jos joku ei tykkää, niin mä en oikein voi sille mitään. Toi on muuten, tota, no mähän on ehkä ihmiset ehkä tietääkin, mä oon vähän semmoinen
kyrpä siinä mielessä, että mua ei välitä paskaakaan, mitä muut musta ajattelee. Että se on sinänsä mun lahja ja mun kirous. Mutta toi voi oikeasti ihmiselle, jolla ei ole ehkä välttämättä samanlainen ajattelutapa kuin mulla, niin se voi olla tosi semmoinen niin kuin paha jarruttava tekijä, että se ei pääse välttämättä toteuttaa itseään ja sitä omaa elämäänsä, jos joku niin kuin sit tavallaan vähän niin kuin heittää kapulot rattaisiin niin sanotusti, rajoittaa sitä toteuttamista. Siis kyllä se oli niin kuin aluksi rankkaa, että mä jouduin opettelemaan siihen, että mä niin kuin mietin tuossa tapauksessa itteeni. Että kerran tämä vaan niin kuin ollaan, että ehkä mä haluan tehdä sitä, mistä mä tykkään. Ja en mä niin kuin negatiivista puhetta ole koskaan kuullut, tai kukaan ei ole mulle suoraan tullut siitä sanoa, mutta kyllä se niin kuin huomasi, että vähän katsottiin silleen, että mitä mä touhuun. Ja sitten mä vaan opettelin siihen, että no, että mä tykkään tästä. Nyt mä joudun olemaan itsekäs, että pitäkää mielipiteen. Onko tuossa niinku enemmän se, koska sun someprofiiliin ihan täysin samalla tavalla kuin mullakin, niin sä tuot sun keho esille. Sulla se on ehkä semmoinen naisellinen seksuaalisuus, mulla se on ehkä maskuliininen semmoinen, niin no, ehkä mäkin oon yhtä lailla, mäkin näytän klippejä, kun mä oon erittäin pienissä stringeissä poseeraa ja kulli käytännössä pullottaa sit läpi ja persekin näkyy, että mäkin oon vähissä vaatteissa, mutta oliko sulla enemmän se, että ne ei niin kuin tykännyt siitä tavallaan seksuaalisesta puolesta, mallipuolesta, mitä sä myös tuot tosi paljon Suomessa esille? Joo, siitä mä kuulin, että enemmän vaatetta päälle ja miksi pitää käydä tommosissa kuvauksissa ja niin kuin tälleen, mutta mä oon niin sujut ittenikaan ja mä tykkään käydä kuvauksissa noista mallitouhuista. Mä tykkään tulla sen somee. Et niin kun alus kun mä tein, niin sehän oli pelkästään sitä, että mä toin hienoja kuvia, missä mulla oli tosi vähän vaatet päällä ja oli niin kun näitä poudoiria ja tämmöistä. Mutta sitten kun mä aloin vähän enemmän antaa itsestäni ja sitten kun ihmiset rupesi niin kun oikeasti kommentoimaan ja käymään keskustelua, niin mä tajusin, että mä voin tehdä sen villapaita päällä. Et se ei ollutkaan niin kun, mä en halunnut sitä huomioon enää ehkä sillä niin kun vähäpukeisuudella. Vaan silleen, että ihmiset niin kuin oppisi tunteen mut. Ja itse asiassa yksi syy, minkä takia mä rupesin niin kuin Twitchiin vuosi sitten tekemään, niin oli se, että mä olin sitten, ei hittoa. Että kyllä mä haluan, että jengi niin kuin oppisi tunteen ja tietää, millainen mä oon. Että en mä oon niin kuin pinnallinen bimpo. Että mulla on hyviäkin juttuja. Mä ainakin nauraa omille jutuille. Ja nimenomaan, niin tuossa nimenomaan ehkä, niin kuin, että en mä sanoisi sinuna ehkä, jos mä saisin tänne vaikuttaa toiselle, niin kuin kollegoiden välillä käydä keskustelua, niin mä sanoisin, että älä jätä sitä tavallaan sitä seksuaalista puolta pois, mutta se voi olla yksi osa sitä, että sulla on se persoonallisuuspuoli, sulla on sitten se kehopuoli samalla tavalla kuin mullakin, että mäkin näyttelen sitä mun kehoa, se on se mun juttu, sitten mulla on niitä asianomaisia juttu, missä mä oikeasti puhun jotain järkeviä, sitten mulla on sitä tilannekomiikkaa siellä, että siellä on vähän niin kuin kaiken näköisiä erilaisia muroisia kuuloisia, että jokaiselle löytyy se oma favoritti tavallaan. Ei sitä tavallaan tarvitse jättää myöskään pois, mutta sitten sitä haluaa tuoda enemmän itse just esille tai niin kuin laajentaa. Mä haluan vähän kelaa kysymys taaksepäin, kun sä tuossa aikaisemmin sanoit, että sä et halua esimerkiksi näyttää, että sä oot jossain paikassa, että jos sä menet vaikka kauppaan, vaikka Stockmannille, ja sä näet siellä jotain tapahtumaa, niin sä kuvaat sen galleriaan aluksi ja sitten postaat sen kotona. Mutta oot sä suunnitellut tai miettinyt ollenkaan sen live-striimaamisen kannalta, että jos sä oot livessä, ja sitten ihmiset kyllä näkee, missä sä meet, missä sä pyörit, ja sitten silloin voi tulla niitä tapahtumia enemmän. Siis olen miettinyt, että sitten mä niin kuin asennoidun siihen juttuun eri tavalla, että okei, mulla on niin kuin live päällä, että jos jengi haluaa tulla moikkaa juttelemaan, niin tervetuloa, mutta niin kuin meillä kaikilla, niin on ne hetket, kun me halutaan mennä rauhassa ostamaan meidän voipaketit kaupasta ja niin kuin tämmöisiä, tai käydä vaatekaupoilla, ja niin kuin nämä hetket on semmoisia, että mä julkaisen sen vähän myöhemmin. Et silloin mä niin kun haluan sen oman kuplan ja yksityisyyden, että mä teen tämän nyt rauhassa. Et on ollut tilanteita, että mä oon saanut viestiä, että hei, mä näin sut jossain ja tälleen. Mä olisin, niin kun, että olisi tullut nyt moikkaa tai nykäisen hihasta, että moro, että niin kun kertonut, että kuka mä oon ja tälleen. Niin noi, niin kun, varsinkin Instagramin seuraajat, niin ne on ollut sitten, että ei, että en ole uskaltanut, että ennemmin oon antanut sulla rauhassa, että ajattelet, että mikä hullu mä oon, että kun mä tuun nykiin hihasta sua. Ja mä olisin, että joo, että niin kuin saa tulla, että jos joku mut nyt jossain näkee, niin totta kai tervetuloa, että moikataan ihmeessä. Mutta joo, että jos mä niin kuin liveä pidän ja mä oon tuolla jossain, niin sit mä asennoidun siihen ihan eri tavalla. Joo. Entä sitten, onko sulla ollut
niinku tämmöisiä jopa huonoikin kokemuksia? Sä sanoit jotain, että sulla on jotain stalkeria sun muuta ollut, mutta onko se ollut sitten jotain huonoja kokemuksia, että joku on tullut eikä oikein jättänyt rauhaan, tai sä oot sanonut, hei sori, mä nyt kerkeen, ja sit jäänyt siihen liimaan. Onko sulla niinku huonoikin tämmöisiä seuratapaamiskokemuksia? No siis muutama, mutta näin taas liittyy niinku someen, että se oli mun entinen työpaikka, mikä itse asiassa oli syy, minkä takia mä irtisanouduin. Niin 90% asiakkaista oli miehiä. Et siellä oli sitten, että aina niinku, kun mä pääsin töistä, niin sain miettiä, että mitä mun auton päällä on. Että mulla on muun muassa ollut ruusuja, pehmoleluja ja tämmöistä tuota. Ja sitten kun mä oon päässyt töistä, niin onhan ne nyt ihan söpö yllätyksiä. Mutta siinä hetken, kun sä meet illalla pimeäs siihen autolle ja sä huomaat ne, niin tyyli tumppaat ne niinku ola yli ja äkkiä himaa. Ja yksi oli semmoinen, mikä ei meinannut jättää rauhaa, että se toi mun kotiovelle asti lahjoja ja ootti mua himan pihas, kun mä menin illalle, että mä en tiedä kauan se on mua siellä ootellut. Tai sitten, että jos mä jätin auto johonkin parkkiin ja sitten mä lähinkin jonkun kyydis niin kuin johonkin pidemmälle, että meillä oli jotain keikkaa tai jotain, niin se saattoi jossain parkkipaikalla odottaa mua auton vieressä. Joo, nyt itse asiassa, kun sä sanot ton autojutun, niin nyt mullekin tuli pari juttua mieleen, niin kuin, mitä mä en voi tässä kertoa, mutta joo, nyt tuli. Onhan siis, mä mietin, että toisaalta on tosi kiva, en mäkään nyt, niin kuin, saada lahjoja, kuulostaapa tosi pahalle, voi ei, joku antaa sulle lahjan, mutta joo, ehkä tossa voi olla sitten se varjopuoli, mitä niin kuin, se lahjanantaja ehkä ymmärrä nähdä, että se voi olla vähän sitten naisena nimenomaan vähän pelottavaakin sitten tuon suhteen. Sä et myöskään tuo sun perhe-elämää tai parisuhdetta millään tasolla juurikaan ainakaan esille, vai miten paljon sä siitä puhut? Siis ihmiset tietää, että mulla on lapsia, mutta mä en tuo niitä taas tuonne somen puolelle. Et mun yksityiselämä, niin se on täällä kotona, ja mä oon onnellinen täällä kotona sen perheeni kanssa, mutta kun some on niin kuin mun juttu, mä haluan pitää sen erillään siitä. Et ei mun tarvii, tai mä niin kuin näen sen silleen, että mun ei tarvii sitä mun yksityiselämän onnellisuutta ränttää ihmisten naamaa tuolla. Et koska se pointti on se, että mä niin kuin teen sitä itselleni. Et oishan se yhtäkkiä, jos mä rupesin laittaa sinne jotain muksujuttuja kauheasti ja kuvia ja tommosia. Ja ei niin ainakaan tulisi ruusuja nää samalla tavalla. Ei, ja siis se niin kuin jotenkin muuttuisi, koska se on ollut koko ajan niin kuin mua se juttu. Mä ymmärrän, eli antakaa ihmiset, mä vähän clearaan teidän päätä. Meillä on kuitenkin, vaikka kuinka aito tyyppiä puhuu vaan faktoja eikä puhu paskaa somessa, niin se on kumminkin someprofiili, niin kuin mäkin aina sanon, että on olemassa Testotimo ja on olemassa Timo Naapila. Mä tuon Testotimo esille, mutta se, että jos sä oot nähnyt jokaisen mun YouTube-videon ja tämmöisen, niin se ei välttämättä kuitenkaan tarkoita sitä, että sä ymmärrät tai tunnet mua ollenkaan. No, se on kumminkin semmoinen niin kuin hahmo, ja kuten Mirka äsken sanoi, että silloin niin kuin semmoinen tavallaan se on se some, ja sitten on se sun oma henkilökohtainen kuupel, missä sun perhe ja semmoinen niin kuin siviilisäädyt sun muut, niin mulla on ehkä toi sama, mutta kun ihmiset täytyy ymmärtää se, että mä en enää ole Suomessa, niin mä sain tämän vapauden, kun mä lähdin Suomesta pois. Koska jos mä menin niin kun varsinkin toiselle paikkakunnalle, niin siellä tuli koko ajan joku vetää hihasta tai näki välillä vaan, että ihmiset ottaa vaikka kuvia jostain pitkältä musta, tiedätkö? Että siinä oli vähän tämmöistä, että sitten kun mä lähdin Suomesta pois, niin ei enää jengi tiedä, kuka mä täällä oon. Että sitten jos mä haluan Testotimo, niin mä otan mun puhelimella, että Testotimo päälle. Sitten kun se kameri sammuu, niin mä muutun heti takaisin Timo Naapilaksi. Ja tähän mä voin antaa esimerkiksi yhden toisen hyvän esimerkin. Tosi monesti esimerkiksi just ennen kuin mä lähdin Suomesta, tai aikoina kun mä olin somessa niin kun esillä ja tein töitä, ja mulla oli vaikka huono aikaa omassa elämässä, vaikka parisuhdedraamaa TMS. Ja sitten semmoinen, niin että ei vittu, tiedätkö, niin vitutus käy täällä. Joo. Sä oot kaupassa, tiedätkö, ja sä lappaat niitä kaurahiutale tai jotain, tiedätkö, niin kuin sä, ei vittu, kun nyt ei... Ja sit sä kuulet sun takaa tänen, joo, Testo Timo, ai mitä äijä! Niin se, siinä tapahtuu tämä. Moro, mitä, otetaanko kuva? Niin kuin tiedätkö, että tämä on se transitio siitä Timo Naapilasta Testo Timoon, elikkä... Ja tämä oli joskus tosi rankkaa. Se oli oikeasti, niin kuin se otti tulli. Ja
et sä voi olla somettajana, niin kuin, et sä voi olla vaan sille get the fuck out of my face. Niin kuin, et sä, yep. Ei, sä oot ihminen siinä, missä kaikki muutkin edelleen. Sä pyysit sitä julkisuutta ja sitä valokeilla, sä sait sen, älä jumalauta enää valita sitä. Että sun täytyy tehdä suoriutua ja jakaa sitä sun somehahmoenergiaa siinä vaiheessa, kun joku näkee sut. Että se on sama asia kuin, annetaan ihan toinen perspektiivi vaan, että ihmiset saa vähän naurata, mutta miettikää nyt, että sä menet vaikka lapses kanssa muumimaahan ja se sun lapses näkee muumipapan. Ja se on muumipappa, muumipappa, niin sä oletat kanssa, että siellä muumipappa reagoi, eikä sä jätä sitä muumipappan maskiin pois päältä. Panun vittu sit perska, niin kuin, et sä voi tehdä tolleen, että sä oot siellä hahmossa, sä oot se muumipappa silloin, ja sitten teet niitä muumipappa-asioita, niin se on vähän niin kuin tämmönen niin kuin diili, mikä siinä täytyy tehdä, ja siinä täytyy myöskin pysyä, koska auta armias, kun sä yhden kerran jätät sen tekemättä, ja sitä otatkin sen vittu muumipappanaamion pois, läppäset sen skiini, panu vittua sitä, nyt en mä nyt jaksa, sori, ei nytten. Niin joku kuvaa siellä just sen hetken, se menee someen, se leviää, ja sit se näyttää, voi näyttää tosi pahalta siitä toisesta perspektiivistä, että sit se on siellä iltalehdessä, että muumipappa vetäisi 5-vuotiaista lasta turpaa, niin se ei ole hirveän hyvä juttu, tiedätkö, että siinä on vähän tämmöisiä, niin kuin, en todellakaan halua valittaa, mutta mä haluan vain, että ihmiset ymmärtää myöskin sen. Ja myöskin tämä ihminen, tätä ihmiset ei tajua, mutta jos sä ihminen näet joku julkiksen kaupassa, joo mä nyt kutsun itseäni julkikseksi, niin jos sä näet ihminen julkiksen kaupassa ja sä reagoit, sä täsmät, mä tiedän kuka tämä tyyppi on, se julkis näkee ja tajuaa sen, että sä tajuat sen, että se tuntee sut joka ikinen kerta. Me nähdään sen reaktio kymmenen sivusilmällä, se niin hetki, me huomataan näitä tilanteita. Ja me saatetaan edelleen olla niitä, että me laitetaan niitä kaurahiutaleet sinne. Ja sä tiedät, että sulla on tutka päällä, sä huomaat kyllä koko ajan, kun siellä niin kuin ihminen bongaa, reagoi. Ja sit se täytyy vaan sen tutkan mukaan mennä, okei, kohta tulee vasemmalta. Ja sitten hyppää se profiili tavallaan päälle. Et somessa työskentely, niin ihmiset ei välttämättä ymmärrä, että se korreloituu myöskin sit sinne oikeaan maailmaan. Ja sun täytyy myöskin elää sitä silloin. Et se on vähän niin kuin 24/7 homma. Toki ei ole enää mulla. Et tämän vapauden mä tuosta sain ja se on helpottanut mulla tosi paljon sitä some-stressiä. Että siihen someen niin kuin ei saa tavallaan sokeutua. Että sulla pysyy järki siinä päässä, pystyt olla siinä, mutta sitten sulla saattaa olla sulla myös se oma kupla, mistä sä haluat pitää kiinni ja suojella. Siis just tämä, että niinku, kyllä haluaa niitä hetkiä, että sä oot vaan kotona, etkä ajattele noita somehommia ollenkaan. Sä pystyt käpertyä tuonne viltialle sohvalle ja olla vaan se, että vitsi, niin löysät vaatteet päällä, kun haluat tukka sekasi ja naama väärinpäin päässä. Ja sitten taas niin kuin muutama tunti myöhemmin, niin sitten olet tuolla ottamassa kuvaa ja laittamassa somea, että huhhuh, että tämmöinen päivä on ollut. Ja, et vaikka sä niin kuin puhut totta somessa ja sä annat itsestäsi paljon, mutta ei se oikeasti ole koko kuva, mitä on. Ei. Niin se niin kuin ihmisissä on just toi toksisuus, mikä somessakin on, niin se, varsinkin jos tulee negatiivista juttua, kun sä et voi koskaan tietää, mitä sillä ihmisellä on siellä kotona. Niin meinaat sä et kommentoi ja laittaa sulle jotain negatiivista viestiä? No mulle ei ole laittanut, mutta se niin kuin, tosi paljon niin kuin, mitä näkee tuolla somessa, niin ne ei niin kuin, ajattele sitä, että mitä siellä niin kuin, on siellä somen takana siellä kotona. Et kun, mä en usko, että yksikään tuo ihan kaikkea sinne someen kumminkaan. Ei, kato, jos sä tuot, silloin sulla hajoaa se nuppi. Siinä vaiheessa tulee se crashi jossain vaiheessa, jossa sun koko elämä muuttuu someksi. Ja tää oli vähän niin kuin mitä mulla tavallaan siinä tapahtui siinä Subathonissa, kun mä kuvasin sen, että mun täytyy tavallaan niin kuin, ajattele nyt, että sua kattoo koko ajan jotkut. Sä nukut, niin joku vaan tuijottaa sua ja nyt se nukkuu. Sitten kun mä herään, niin siinä on chatti-ikkuna koko ajan mun näkökentässä ja siinä chatti-ikkunassa lukee ekana viesti, hei, nyt se heräs! Ja se keskustelu siirtyy siihen, että mä heräsin. Niin se niin kuin mitä mulkin tapahtui, niin mähän niin kuin flippasin jossain vaiheessa niin kuin yhden kuukauden jälkeen. Ja mä tavallaan, niin kuin, mä en tiedä, oliko se niin kuin yliväsymystila tai oliko se vaan luovutus, hyväksyntä, että okei, nyt tää, että sitten kun 6 viikkoa siinä oli joku tuijottanut, se on koko ajan tiedätkö, se vähän niin kuin sellainen, niin kuin, niin noniin, heitä boltti, tiedätkö, joku on silleen koko ajan, että sun täytyy tehdä jotain vitu show-juttua, niin se vähän alkoi käymään, tiedätkö, ja siinä alkoi flippailemaan sitten, niin siinä käy toi, että jos ei sulla sitä omaa kuplaa, niin se,
se paketti tulee kyllä sitten hajomaan, tai se tulee ottaa todella ison niin kuin veron siitä sun omasta minästä. Ja niin kuin sä sanoit just tuossa äsken, että on kiva olla niin kuin vaan joskus käpertyä sinne peittoon. Tiedätkö, toi, mulla tuli hymy, koska toi on just se munkin pakokeino. Että mulla on, ei pelkästään se some, mutta kun mä valmennan ihmisiä ja persotreenaan niitä, niin mulla on ihan törkeä lista koko ajan viestejä. Koko ajan tulee viestejä, mä katselen niiden kuntokuvia ja autan valitsemaan ravintoa sun muuta. Mulla koko ajan käy se chatti. Ja se ei lopu. Se pyörii ympäri vuorokauden käy se. Niin mun täytyy vaan kääntää puhelin äänettömälle ja ruutu alas. Ja mä yleensä oon tehnyt nyt sitä itse, että mä niinku teen sen iltaisin. Mulla ei ole ihan mitään tiukkaa kellonaikaa, kun mä sen teen. Se vähän riippuu päivästä, mitä mä oon saanut aikaan. Mutta se on se mun vapaus, että mä otan puhelimen pois, käännän ruudun alaspäin, saatan laittaa jopa lentokonetilaan. Ja sit mä oon niinku tässä maailmassa Timo Naapilana ja yleensä poltan savut siihen, että mä niinku jopa unohdan sit se työstressi ja sen kaiken siinä. Ja se on ollut mulla todella hyvä semmoinen niin kuin, liima, joka pitää tämän paketin kasassa niin sanotusti. Ja mä oon ajatellut, että mä ottaisin vielä aamuun samanlaisen hetken, jota mä en vielä onnistunut tekemään, mutta se on työskentelyn alla, että mä en aamulla heti ota sitä puhelinta. Ja sit kun siellä on nyt vaikka joku negatiivinen viesti vaikka valmennettavalta, että siellä on huono tilanne tai mitä ikinä, niin heti jos sä olet siinä aamusta syöttää semmoista niin kuin toisten ihmisten energiaa, mitä sieltä viesteistä tulee, niin se alkaa heti muokkaa sitä, millä jalalla mä nousen päivälle, ja sekin on tapahtunut monta kertaa, niin kuin vaan sen takia, että mä otan heti sängyssä se puhelimen esiin ja alan käymään sitä läpi, niin mun päivä on voinut heti aamusta asti olla pilalla, kun se on ensimmäiset ajatukset, mitä mun päähän tulee, niin mä ajattelin, että mä otan myös semmoisen niin kuin vapauden siihen aamuun, että tavallaan pysyy se järki kasassa, tiedätkö, ja pystyy erottaa sitä kuplaa ja sitä some-elämää toisistaan. Toi on ihan hiton tärkeä, just toi mitä sanoit, että puhelin vaan väärinpäin, ja sitten on niinku se toinen henkilö, eli se, mikä siellä niinku kotona, otat sitä omaa aikaa, ja aamuisin varsinkin, niin mä oon huomannut, että kun mä otan sen puhelimen, mä katsoin, että hirveä täysviestejä. Niin mä olisin, että okei, aamukahvi, muutama tunti aikaa, ja sit mä rupeen katsoa, että jos siellä oiskin just jotain negatiivista, niin mulla vaikuttaa niinku sormiin napauttamaan saman tien siihen päivään, että minkälainen siitä tulee. Ja sen, mä en tiedä, huomaako sitä niinku musta somessa, että minkälainen päivä, mulla on hyvä vai huono päivä. Mutta just se, että et voi tehdä sen silleen, että sun ei tarvii hampaat irves koittaa tehdä kauhean positiivista kontenttia sen takia, että sä oot aamun lukenut jonkun paskan viestin sieltä. Kyllä, toi on ihan oikein. Millaisia sitten tavallaan paskoja viestejä, sanotaan nyt, että meillä kaikilla on vihaajia. Sä voit olla vaikka Jeesus Kristus ja pelastaa ihmisiä kuolesta, mutta mitä sillä kävi? Ne vittu ristinnaulis enää. Ja niin se on ihan hyvä todista siitä, että sä ihan sama mitä sä teet, joku vittu vihaa sinua. Paranna vaikka syöpä, niin joku sitten vinkuu, että voi niistä hoivet parantaa. Niin kuin, että millaisia tavallaan vihaajia tai tuleeko semmoista, miten paljon? Ja onko se sitten naisia vai onko siellä jopa miesvihaajia, jolta tulee jotain alentavia viestejä? Siis mä en osaa, miehiltä mä en ole ikinä saanut mitään, niin kuin, minkä mä olisin ottanut negatiivisesti. Joku on ehkä voinut yrittää, mutta sit mä oon ollut silleen, että en ole ymmärtänyt. Mutta mä en usko. Mutta sit niin kuin, mitä naisia tulee, niin se tapahtuu selän takana. Että mä kuulen sen jostain muualta, että okei, että no tää puhuu tämmöstä, ei mitään, tehdä kovempaa. Että sit mä oon niin kuin jatkanut sitä omaa juttua tai näyttänyt, että mä teen sen kovempaa. Että se on vaan niin kuin pensaaliekkeihin. Okei. Okay. No, se on niinku selän takan puhumista, mutta ei kukaan mulle niinku näistä naisista ole suoraan tullut sanoa, että mikä mättää. Okei. Toi on silleen niinku ihan hyvä merkki, niinku, että jos ei kukaan vihaa sua, niin et saa sit sanoa mitään merkittävääkään aikaiseksi. Tai tiedät sä, että sit se vähän niinku semmoinen, niinku, että se... Että joku vihaa sua, niin se tarkoittaa vaan, että sä oot herättänyt tunteita, sä oot saanut paljon energiaa lähetettyä, ja kun sä herätät tunteita ihmisessä, niin se on se, mikä laukaisee sit sen, että ihminen reagoi siihen, tykkää, kommentoi tai lähettää se jollekin eteenpäin, ja sit se alkaa keräämään sitä algoritmia niin sanotusti, että jos ei kukaan kommentoi, kukaan ei ole kiinnostunut, on sitten hyvää tai pahaa, niin se vähän niin kuin tarkoittaa, että se ei, niin kuin meidän alalla se tarkoittaa huonoa työtä, niin sanotusti. Jep.
Ja jos ei ole erilaisia mielipiteitä, niin se omakin ajatus niin kuin tyssää. Että jos mäkin saan vaikka kuulla, että musta on ehkä puhuttu negatiiviseen sävyyn, ja sit mä saan sitä niin sanottua liekkiä pensoihin, niin mä saan taas lisää niin kuin kontenttia somea. Että mistä mä voin puhua tai mitä mä voin laittaa tai mä voin tehdä tämän hei kovemmin. Että ärsyttääkö sua lisää? Okei. Okay. Mitä on semmoisia siis yleensä puheenaiheita, mitä niin kuin Mirka yleensä sit puhuu? Mitä sä tuot paljon esille? Koska nyt kysytään, että mitä Testo Timo tekee, niin jengi pystyy aika hyvin sanoa, että no Timo sekoilee, se tekee komediapätkiä, se nostelee rautaa ja haukkuu läskejä. Tai tiedätkö, niin kuin, että se on niin kuin aika selkeä, niin kuin jengillä on niin kuin hiffaa sen, niin tavallaan se, mitä, okei, mä voin puhua ja välillä otankin joku puheenaihe, josta mä puhun yhden päivän aikana, mutta mitä on semmoinen niin kuin kontentti, mitä sä enemmän, niin kuin, no okei, me käytiin läpi, että sä tykkäät pelistriimaa ja näin edespäin, ja sitten on sitä mallitoimintaa, mutta mitä muuta sä niin kuin tykkäät yleensä keskustella, pitää yllä, millaista niin kuin semmoista ajatusmaailmaa? Autoitut toimii aina. Että se, että jos kun mä laitan tosta mun bemarista vaikka kuvan, niin se saa tosi paljon reaktioa ja niin kuin kommenttia ja tämmöistä. Itse asiassa mun auto on toinen alter ego, mikä mulla on somessa. sitä mä tuon paljon esille. Ja sitten toinen on niin kuin tää malleilu ja niin kuin sen harrastaminen ja tämmöinen. Että ne on ehkä ne niin kuin isoimmat roolis olevat. Ja sitten mä oon niin kuin ruvennut ehkä enemmän nyt kertoa omista mielialoista tai mitä mun elämässä tapahtuu ja niin kuin vähän ruvennut tuomaan pikkusen enemmän sitä mua niin kuin ihmisenä sinne, kun nyt silloin kun mä vuosi sitten aloitin striimaamisen, niin mä halusin näyttää siellä, että kuka mä oon, minkälaista juttua mä heitän, miltä mä kuulostan, mitä mä puhun, niin nyt mä oon niin kuin tuonut sitä taas tuonne muualle somea esille. Okei. Okay. Mites toi auto, että sulla on hieno bemari, niin mistä tää on saanut alkuunsa? Pienestä asti. Siis mun isä omistaa autokorjaamon, niin mä oon niin kuin aina ollut sen jutuis mukana. Ihan siis ehkä oppinut kävelee, niin istunut sen vieressä, kun se on laitellut autoon. Sitten mä muistan, kun mä olin pieni, niin se tuli aina niin kuin ruokkikselle. Silloin saattoi olla joku hieno bemari tai joku tämmöinen asiakkaan auto, minkä se sama niin kuin kaajo siinä matkalla. Ja mä niin kuin pienenä jo päätin, että mä haluan joskus bemari. Ja sitten se niinku lähti siitä, että toikin niinku korjaamo, missä iskä oli, niin, tai on, niin siellä oli Bemarin merkkihuolto. Ja sitten aina kun mä pääsin sinne, mä olin, että vau, täällä on Bemareita, ja sitten pikkuhiljaa. Ja mä aina tykännyt vanhoista autoista, että sen takia mulla on toi E30, että se oli niinku, niin kauan kuin mä muistan, niin se oli semmoinen yksi must be. Okei, onko se niinku sun kesäauto, eikö niin, että sä pidät sitä vaan kesäkäytössä? Joo, nyt. Itse asiassa onko tämä nyt kolmas vuosi. Et ennen sitä niin se oli mulla talvilintta-autona ja kesäautona. Ja, muutama vuosi sitten itse asiassa me oltiin iskän kanssa 11 tallissa laittamassa sitä kuntoa. Ja tehtiin niin kuin lattiasta kattoa kaikki, koska se muutaman tai niin kuin talven kesän seiso. Niin siinä oli pakastikin vähän laitettavaa. Niin silloin mä päätin, että toista kertaa mä en niin kuin sitä jätä tuonne NS-heitteille. Sitten mä hommasin talviauto erikseen. Mikä sun talviauto on? Ford. Se on mun Fortnite. Okei. Okay. Mä itse asiassa tykkään Fordista. Mulla ei ikinä ole ollut Fordia, mutta duuniautona on ajanut tosi paljon Fordia. Meillä oli Focus kerran töissä autona, niin mä tykästyin tosi paljon Fordeihin. Mm-hmm. Mä jotenkin se... Miten se liikkui, miten se kääntyi, se oli vakaa, se ei ollut semmoinen, että osat kilis ja kolis, että mulla on Fordin tosi hyvä sellainen fiilis, ja nyt mulla on Ford Ranger, semmoinen lava-auto, kaksovinen, niin se on semmoinen, niin kuin, ei nyt sano unelma-auto, mutta ihanen auto, että ehkä sitten unelma-auto on tällä hetkellä, jos pitäisi valita joku, niin joku tommonen rämi lava-auto, että vähän, että kuinka iso se sitten voisi olla, niin en tiedä, en ole ajanut semmoisella isolla autolla, että sekin varmaan pitäisi niin testaa, kun itsellä on ollut aina vaan niin henkilöautoja pieniä. Mutta Ford on mulla itsellä semmoinen, niin kuin, että haluan. Meillä on muutamia kysymyksiä myös tuolta Mirkan Instagramin puolelta, ja kaikki ihmiset, Mirkan somet näkyy tuossa ruudussa, niin nyt on erittäin hyvää aikaa, kun oot jo 3 vartia kuunnellut Mirkan juttuja, niin laita Mirka seurantaa sillä välin, kun mä itsin
hyviä seuraavia kysymyksiä, mitä on tullut Mirkan someen. Tämä liittyy hyvin nyt mun mielestä someen myös, mutta no, nyt mun on pakko kysyä sun vuosimalli. Oot sä 90 mitä? 92. 92 ja mä oon 93, elikkä käytännössä samanikäisiä. Nykynuori, sulla on myös itselläsi lapsi, saanko tiedustella hänen ikää yhtään? Vauva. 10-vuotias. Ah, 10-vuotias, okei. Okay. No, tää vanhi. Okei, okay. Sanotaan jopa sinne asti ikä. Ei sen enempää mennä Mirkan perheasioihin, mutta nykynuorissa sä ehkä vielä tiedät omalla tavallaan paremmin, koska sä kuulet sun lapselta juttuja, sä tiedät mitä ne tekee. Sä näet mahdollisesti sun lapsen kaverin vanhempia ja millaisia kasvatusmoraaleja tapoja on. Mitä mieltä sä oot nykyään esimerkiksi, jos mietitään vaikka meidän ikäkaudesta nykynuoriso, niin miten on muuttunut? Niin kuin tässä ei pelkästään se, että miten niin kuin ne tekee elämässä ja arvoja, mutta nyt on tässä myöskin mukana se some ja älylaitteet, ja ne on niiden kanssa kasvanut ihan alusta pitäen meidän elämään, ne tuli puolessa välissä mukaan enemmänkin. Niin osaatko vähän vertailla tälleen, niin kuin, että näiden kahden ikäryhmän eroa? Siis toisaalta niin kuin, musta tuntuu, että sometou menee koko ajan pahemmaksi. Et jos mietitään kiusaamista ja sitä, mitä sä löydät somesta, niin sehän on niin kuin, paljon pahempaa nyt kuin mitä se oli silloin, kun me aloitettiin. Ja toi, siinäkin on niin kuin muksuille hyvät ja huonot puolet. Et se on välillä pelottava ajatella, mitä kaikkea ne niin kuin lapset näkee somessa. Että onhan siellä on ihan hirveitä juttuja. Mutta sitten taas, niin kuin, mikä niin kuin positiivista siinä on, niin ne oppii tätä elämää ja maailmaa. Ne näkee, että niin kuin on erilaista, on kiusaamista. Ne osaa vähän niin kuin varautua siihen, että mitä se voi olla ehkä tulevaisuudessa niin kuin kouluissa, työpaikoilla. Tämmöisiä, kun ne on nähnyt se jo somessa. Että niille ei tule se niin kuin, käsi vasten kasvoi, että ohottaankin uusi juttu, että mikä tämä, että täällä kiusataan ja puhutaan tälleen, että niin kuin some opettaa. No toi some opettaa, toi on hyvä. Mä muotoilen tämän vähän eri tavalla, ja tämä voi olla aika raakaa, mitä mä ehkä nyt sanon, mutta mä oon ollut tässä somestöissä aika pitkään, niin tällaisen perspektiivin mä oon siitä saanut. On somettaja, contentin tuoja ja contentin nimiä. Seuraajat, somettajat. Mä luokittelen itseni tänne, tämän podcastin katsojakunta kuuluu tänne. Ihminen on tosi myötäilevä olento. Eli mitä ikinä yleensä sä kuulet ja sanot, niin se enemmän ottaa sitä vastaan ja myöntää. Okei, okay. Eli niin kuin opettaa. Et jos mä nyt vaikka sanon, että kananmunat ovat erittäin terveellisiä ja nostaa sun testosteronitasoja, kun sä syöt ne illalla, ja mitä ikinä vaikka siihen kananmunaan liitän, niin ihminen ottaa, se on kuin tyhjä kova levy, joka ottaa tietoa, mitä tämä tyyppi syöttää siihen. Ei se välttämättä edes ajattele siinä prosessin hetkessä, että onko tämä faktaa vai ei, vaan se on enemmän myötäilevä, okei, ja sitten se tulee menemään luultavasti puhumaan, kananmunat on tosi terveellisiä, nostaa sun testosteronitasoja, jos syöt ne illalla, yöllä, mitä ikinä mä silloin syötin siihen. Eli se on vähän niin kuin kova levy, ja kaikki ne kuuntelit, tämäkin, mitä sä kuuntelet mun puhetta, niin mä vaan laitan ajatuksia sun päähän. Nyt sä ajattelet kaikkea, mitä mä sulle sanon. Tää on aivopesua. Niin, tää on aivopesua käytännössä, sitä se on. Aikuinen osaa kyllä suorattaa tai jokseenkin, ja silloin aikuisella on ehkä enemmän kehittynyt myöskin mielipiteitä, ja on ehkä myöskin kehittänyt jonkinnäköisiä turvamuureja, jotkin meistä ainakin, että osaa ehkä ajatella myöskin omilla aivoillaan, mutta lapsi ei välttämättä. Ja se, että sun lapset on täällä, tyhjiä kovalevyjä, niiden päähän voi tosi nopeasti syöttää mitä ajatuksia vaan, vaikka niinkin tyhmän ajatukset on olemassa useampikin sukupuoli kuin mies ja nainen, niin tämä tyyppi, kuka niitä sanoo, ei sen tarvitse välttämättä sanoa mitään faktaa, se voi sanoa vaan syöttää vaan. Ja se henkilö ottaa niitä vastaan, ja lapselle tämä on tosi niin kuin riskialtista. Toki se voi opettaa hyviäkin asioita, sehän on se hieno juttu, että se olisi vaan hyvää. Fucking ei. Mutta jokainen meistä tietää, että tämä maailma on aika täynnä sekopäitä, ja esimerkiksi niin kuin,
jos ei joku ihminen niin kuin tavallaan haluaisi, että hänen lapsesta välttämättä kehittyisi tällaista ihmistä, kuka mä oon vaikka, niin sun täytyy käytännössä pitää huoli siitä, että sun lapsessa ei seuraa mun kaltaisia ihmisiä, koska se, että se katsoo sitä mun Suomea, mutta sitä se on, sitä, että se katsoo sitä mun Suomea tai mun kaltaisen ihmisen Suomea, niin se alkaa pikkuhiljaa, ei se välttämättä suoranaisesti, että jos sä katsoit nyt vaikka Mirkaa, niin nyt kaikki alkaa käyttäytymään kuin Mirka tai ajattelemaan kuin Mirka, ei se nyt välttämättä suoranaisesti, mutta sitä se vähän on, ja se meidän ajatus, tai niin kuin ajatuksen lähettäjien tehtävä onkin, että miten tämä rahatuoto tässä tapahtuu, niin me halutaan asettaa täältä ajatuksia sinne, että sun täytyy nyt mennä tähän nettisivuun, painaa tilaa tuote, ja sitä ajatusmallia mä tavallaan toteutan, ja sillä mä tienaan sosiaalisessa mediassa rahaa, eli mä vaan tiedätkö, tavallaan teen sitä, että se on se meidän tehtävä, ja ihmiset ei välttämättä ymmärrä paljon se niin kuin tapahtuu niin kuin ohi silmän, että en edes välttämättä ajattele, että se niin kuin alitajuntaisesti tulee koko ajan semmoista tavallaan rumasti sanottuna aivopesua. Jep, mutta toihan niinku onkin tosi tärkeet, koska nämä lapsethan saa nykyään kauhean aikaisin niinku puhelimet ja somet käyttöön, niin se, että ne vanhemmatkin olisi hereillä ja vähän varoittelisi, mitä siellä tulee vastaan ja niinku valvoisi sitä touhua, että se on ihan niinku älytöntä, mitä niinku näkee ja kuulee, että mitä nuo lapset on päässyt itse siellä somessa tekemään. Sehän on niinku siellä vanhempien päässä mun mielestä sit se vika. Mä haluan heittää tähän vielä nopeasti ja katsotaan, mitä sä vastaat. Mutta tässä on hyvä se, että on olemassa jotain työkaluja. Esimerkiksi YouTubessa mä klikkaan, että tämä kontentti ei ole suositeltu lapsille. Ja sitten jos on joku 13-vuotias lapsi, jolla on YouTube-profiili, niin tätä kontenttia ei lähetetä hänelle niin kuin suositelluksi. Että se YouTube ymmärtää sen blokkaa. Eli tämmöistä toimintaa myöskin pystyy vanhempana asettamaan, mutta se ei toki rajoita täysin, koska joku ei välttämättä laita sitä, että tämä ei ole lapsille suositeltu, ja silloin sinne myöskin tulee sitä. Niin ehkä mun mielestä, mulla ei ole lapsia, mä en tiedä, miten lasta kasvatetaan, mutta ehkä mun mielestä, jos olet alle 16, alle 18, mikä ikinä se nyt se turvaraja on, niin se ehkä pitäisi olla silleen, että vanhempi saa halutessaan katsoa se lapsen sometoimintaa tai pääsee omalla puhelimellaan katsomaan se someviestejä. Voi ei, ne on henkilökohtaisia näin ehkä, mutta on se ehkä mahdollisesti pedofiliankin puolesta ihan hyvä vaan, että siellä joku vähän tsekkailee, että ehkä semmoisilla työkalulla on myös tämmöisiä ikäviä tapauksia saatu ennaltaehkäistyä. Ja toinen on myöskin se, että se vanhempi ehkä myöskin tietää, mitä hänen oma lapsi tekee. Esimerkiksi somekäyttäytyminen. Mä annan esimerkin tähän, että ihan absurdia on se, että Snapchatissa tuli uusi tuommoinen päivitys ja siellä on sellainen valokeilakohta. Ja jos sä meet mun valokeilaan, mun profiilin valokeilaan, niin siellä on sellaisia videoita, mihin voi jengi kommentoida. Ja tää on ihan uusi ominaisuus, tää tuli ihan yhtäkkiä. Mm-hmm. Varmaan niin kuin 75-90% niistä kommenteista on jotain hyi vittu, tapa itsestä, jotain ihan järkyttäviä, niin kuin, dude, mitä helvetti. Niin kuin, siis ei niin kuin minkäännäköisiä käytöstapoja, se on niin kuin selvästikin joku lapsen käyttäytymistä. Lapset menee nettiin, jos 75% lasten viesteistä on niin kuin tapa itsestä. Se on aika paha, tiedät sä mun mielestä. On, niin kuin, et sä voi, mä kestän sen, joo, voi 10-vuotias kirjoittaa näin. Ja mä en sit loukkaannut, ja se, että ihmiset kommentoi tolleen, niin se tuottaa mulle vaan rahaa, koska jengi kommentoi. Se taas lisää sitä algoritmia, niin kuin puhuttiin. Mutta entäs jos siellä onkin joku ihminen, jolla on erittäin heikko minäkuva, sillä on masennusta ja itsetuhoisia ajatuksia, sillä on huono hetki, ja se on huono hetken lukea joku Maija-Liisan kommentti, missä sanoo, tapa itseäsi, vaikka se Maija-Liisa on 10-vuotias, niin se on vähän tolleen, niin että toi somekäyttäytyminen, niin, kuin, niin sitäkin voisi toki seurata. Ollaan rehellisiä, eihän se ole pelkästään niin kuin lapset, onhan meitä aikuisiakin, jotka käyttäytyy tuolla tapaa niin kuin sosiaalisessa mediassa, mutta onko sulla minkä, jos saan siis sun perhe-elämä tai mitä mieltä sä oot ylipäätään tuommoisessa, että saisiko lapset tai vanhemmat käydä hänen oman lapsen some- ja puhelinviestejä läpi? Siis mun mielestä niin kuin, myös lapsella on oma, niin kuin, tää, oma se kupla. Et mulle ei tulisi mieleenkään niin kuin mun muksun tekstiviestejä käydä lukemassa. Et onhan tämmöiset familylinkit ja nämä, mihinkä sä voit laittaa tiettyjä niin kuin estoja, että se ei pysty lataa tämmöistä puhelimeen tai niin kuin vierailla tämmöisiä sivuilla ja niin kuin näin, mut mun mielestä mä menisin ehkä liikaa lapsen niin kuin
yksityisasioihin, jos mä rupean sen viestejä lukemaan. Mä niin kuin näen sen tälleen, että ei tulisi mieleenkään. On, siis toista mä oon siis samaa mieltä, että sanoinkin, että se on vähän kuin, jos lukee viestejä läpi, niin se on kyllä henkilökohtaisia. Kyllä lapsillakin saa toki olla salaisuuksia omia juttujaan, että kyllä sen kuuluukin siihen lapsuuteen ja lapsena pitää myöskin mokailla ja sun muuta, että en mä sitä kiellä, mutta toi somekäyttäytyminen on vaan voi olla vähän semmoista, että ehkä meidän aikoinaan, Mirka varmasti muistaa, että jos sä sanoit niin kuin vaikka jotain lapsena jotain pahaa toisesta, niin me sanottiin se selän takana ja sitten saattoi tulla turpaa. Niin kuin, että somessa on vähän sit se suoja tavallaan, että sä niin kuin voit anonyyminä sitten sanoa ja sä ehkä joudu niin vasta seuraamuksiin tai ottaa niin kuin, tavallaan sitä vastuuta siitä teosta, mitä sä teit. No tämä, jep. Ja vähän kaksipiippunen kysymys sinänsä mutta, tai asia, mutta kysymys. Nykyaikana some on iso paikka ja paljon erilaisia sisällön tuottajia. Näetkö paljon sisällön kopiointia? Mä voin sanoa tähän sillä, että en mä ihan kaikkia mun omia vitsejäkään ole itse kirjoittanut, keksinyt. Mä kirjoitan kyllä vitsejä. Mulla on itse asiassa Instagram, puhelimessa semmoinen notepad, mihin mä kirjoitan vaan niin kuin vitsejä, tilannekomiikkaa, mitä mä sitten saatan joskus käyttää. Mä saatan toteuttaa jonkun vitsin, skenen, minkä mä oon niin alle kirjoittanut etukäteen. Tai sitten on joku tilanne, mihin mä voin reagoida jollain tapaa. Mutta sitä jos mä näen vaikka jonkin hauskan videon, niin mä oon toi hauska. Siinä mä saatan ajattelua, että hei mä voin tehdä ton saman videon, mutta mä teen sen tällä tapaa ja lisään sen tämmöset. Siinä saattaa tulla niin kuin, että se idea saattaa alun perin lähteä jostain toisesta videosta ja sit tekee niin kuin, mikä on musiikkialalla, kun sä teet, kopioit jonkun toisen kappaleen tavallaan, sä teet, sano se sama. Vähän niin kuin remiksiin, sä vähän niin kuin kopioit. Joo, mä tiedän mitä niin, sä haet. Niin, oletko sä itse kopioinut, saanut ideoita, onko sulla ollut jotain somettajia, jotka on toiminut sulla tavallaan, niin kuin, koska mulla on itselläni ollut semmoisia bodaajia esimerkiksi, joiden YouTubea joskus mä katsoin, ja mä aloin vähän niin kuin kopioimaan tyyliä, jopa tukkatyyliä pikkusen, en ehkä ihan samanlaiseksi yrittänyt, mutta sain niin kuin ideoita, tavallaan semmoisia tavaramerkkejä, mitä mä pystyn laittamaan siihen omaan tuotantoon. Siis kun on niin kuin eri asia saada vinkkejä, ideoita ja sitten itse vähän tehdä siihen suuntaan, mutta sä et niin kuin kopioi, vaan saat ne vinkit ja sä teet kuitenkin oman näköisen jutun. Mutta se mitä näkee tuolla, esimerkiksi puhutaan Instagramista ja puhutaan sisällöntuottajista, niin siellä näkyy paljon sitä, että kopioidaan suoraan. Laitetaan samoin juttui, hyvä kun laitetaan puolen tunnin aikavälillä ja semmoista, niin kuin, se on ihan suoranaista matkimista, varsinkin niin kuin naisten välillä. Tarkennan vielä, koska kyllä mä saatan uudelleen julkaista jonkun memen esimerkiksi, joka on mun mielestä hauska, vaan jakaakseni huumori muille. Mutta sä et varmaan tarkoita se memeä tässä vai tarkoita se sitten niin kuin tyyliä tai puheenaiheita? No esimerkiksi TikTokissa, kun siellä on näitä, että teet tällä tyylillä video, niin monihan tekee samalla tyylillä, että kun on niitä, niin kuin, mihinkä tulee valmiit tekstit tai musiikit ja nää, niin moni tekee. Mutta sitten taas kun puhutaan Instagramista, että jos sä laitat tietyn tyyppisen kuvan ja joku toinen tulee perässä laittaa samanlaisen kuvan, sitten sä laitat jotain tekstiä, kysymystarraa, tämmöistä, että sä näet selkeästi, että okei, että tämä yksi tulee perässä, pari askelta perässä, mutta laittaa kaiken saman, mitä sä teet. Ja siinä ei ole mitään sen omaa, vaan kaikki on kopioitu, niin tuommoista näkee. Joo. Mä en tiedä, niin kuin, ei sitä niin kuin paljon ole, mutta aika ajoin on joku, mikä ehkä on vähän epävarma omasta tekemisestä, ja sitten se rupeaa kopioimaan kaiken. Että onhan se nyt tietysti sallittu, että saat paljon niin kuin esimerkkejä visioa muilta niin kuin vaikuttajilta, ja sitten sä teet niistä oman näköisen jutun. Mm, mutta se, että jos sä kopioit täysin, niin kuin, niin onhan se nyt vähän, että kun ei sillä menesty, että sä teet niin kuin perässä niin kuin täsmälleen samat asiat. Kyllä. Täytyy niissä kuitenkin olla se oma juttu mukana. Kyllä. Täällä on ollut kysymyksiä kiusaamisesta. Onko sulla koskaan koulu kiusattu? Tai? Mua ei koskaan kiusattu. No mitä nyt oli, kun siis poikien kanssa mä niin kuin leikin ja hengasin vapaa-ajat, niin mitä ne pojat nyt tekee?
rakkaudesta se hevonenkin potkii tyyliin. Mutta ei mua niinku, ei mua kiusattu ikinä koskaan. Eikä meidän niinku kouluaikoin niin ei ollut ihan semmoista kiusaamista, mitä niinku nykypäivän näkee ja kuulee. Joo, ei mullakaan mitään varsinaista kiusaamista, että mitä milloin joku isompi poika saattoi vähän jostain tönniä tai heitellä lumipalloja ja semmoista, se on semmoista, no niin kuin sä oot poikien kanssa lapsuutta viettänyt, niin se kuuluu semmoiseen poikakulttuuriin, että isompi aina vähän sen rökittää pienempään ja sit mopotetaan sun muuta, vähän semmoista, niin kuin, että ei mitään semmoista, että mua olisi vainottu tai mitä, että ja mä olin sitten ehkä vähän yksemmän, että jos joku niin kuin antoi lumipesun tai mitä ikinä, niin mä vaan niin kuin vittuillakseni vaan hymyilin takaisin, että siinäkö se oli. Vähän semmoinen, että mä en jotenkin niin kuin ylpeydellä sitten otin sen aina vastaan. Että, mutta en kyllä itse... No meillä on kanssa, mä voin kertoa oman yhden tarinan, että kun mä olin ala-asteella, niin meidän luokalla oli yksi semmoinen poika. Ja tämä poika, niin... Siinä oli jotain vikana. Se halusi, no kun se niin kuin halusi, että sitä kiusataan. Se niin kuin halusi olla koulukiusattu. Ja sit se niin kuin, mä muistan, se joka päivä koulussa itki ja aina sai jonkun draamakohtauksen. Että jos on aina se sama ihminen, tiedätkö, ja jokaisen kanssa sillä on joku riänsä, niin kyllä se nyt vähän niin kuin kertoo sit siitä, että jos se kellään muulla on tuommoista ongelmaa. Niin kuin, että silloin joku, ja se kesti, se oli ihan ongelma. Ja niin kuin, en tiedä, missä seilailee nykyään, mutta... Siinä oli varmaan, en tiedä minkä näköinen diagnoosi siitä olisi pitänyt ehkä sitten tehdä, että tavallaan siitä kiusaamisesta joku nautti. Että varmaan joku rakkauden puute tai huomion puute varmaan, että sit, jos ei sitä kotona sit saanut, että sitä piti saada sitten koulussa tai vanhemmilta, tai en mä niinku ymmärrä. Niin siis se itse niinku kiusannut, vaan haki sitä kiusaamista? Ei, se niinku haki, se niinku, ja sitten se piti semmoista showta välillä, että et jos joku vahingossa vähän sen tönnässä jossain leikissä tai jotain, niin sitten se niinku lens voltteja ja sitten no. Semmoista. Niinku, ja sitten välillä se, mitä ikinä, niinku se vaan, niinku, en mä tiedä, se oli vähän outo tapaus kyllä. Sitten kun tyyliin menti johonkin yläasteelle, niin siinä piti tosi tarkkaan miettiä, että ketä hänen koko luokalle tulee, että kenen kanssa hänellä on ollut vähiten ongelmia, tiedätkö, että niinku, koska se oli ongelma lapsi. Okei. Vähän outo. Mutta muuten mun aikana nyt ei ollut sen enempää koulukiusaamista. Mitä semmoista tosi raakaa, tiedätkö, mitä joskus kuuluu joltain kavereilta, että niin kuin oikeasti niin kuin tosi pahaa kiusaamista. Niin mä jotenkin vältyin sit silloin. En mäkään muista niin kuin omalta kouluajalta niin kuin mitään semmoista. Ehkä jotain pientä nauramista jonkun hönölle jutulle tai niinku tämmöistä, niin kuin sanoit, että lumipallojen heittoa ja tälleen, mutta ehkä sen, niinku, se oli enemmänkin sen ajan niinku leikkimistä. Niin, just niin. Ei sitä kiusaamisen osannut ottaa. Niin, vähän sama kuin meidänkin koirat, kun aika vaan painii keskenään, niin vähän semmoista painimista, josta mullakin nytkin on niinku silmäkulmassa arpi ja sun muuta, niinku, että tullut vähän niinku haavereita, niin sellaista, mutta ei se niinku kiusaamista ollut sitten, että se oli vaan niinku poikien kulttuuri. Niin sanotusti. Miten sä itse näet Suomen niin kuin, työnä tai tulevaisuuden? Näet sä, että Suomessa on paljon tulevaisuutta? Näet sä sitä mieltä, että somea pitäisi kouluttaa esimerkiksi kouluissa ammatiksi? Tai miten sä itse... Tähän ei ole mitään oikeaa vastausta, koska tämä on niin uusi juttu, mitä YouTubekin 10 vuotta, tiedätkö, no vähän yli on ollut, 25 vuotta, niin tämä on niin uusi juttu, että mihin tämä tulee menemään. Ja just tänään mun mielestä näin semmoisen... mä näytän niinku, oli tällaiset Applelta vissinkin tänään mä näin vaan mainoksi, tulee tämmöiset älylasit, tämmöiset, ja sit siinä on niinku, sä pystyt livestriimaan suoraan tästä laseista, ne oli vain 300 €. Vissi ensi kuussa julkaistaan Apple. Et ihan tämmösiä, ja niinku, että näähän menee niinku ihan levottomaksi, ja mitä miettii jotain noita pelejä, kun sä laitat VR-lasit. Ootko sä kokeillut VR-laseja ikinä? Oon joskus. Mieti, mihin tämäkin somettaminen voi niin kuin pelimaailma mennä niin kuin 10 vuodessa. Mitä sä itse näet tulevaisuutta, että tuleeko tämä olemaan paljon kilpailullisempaa, tuleeko tämä olemaan helpompaa? Mitä sä niin kuin ajattelet, haaveilet, toivot? Mitä sä näet tämän somen tulevaisuuden? Tämä sometyöskentely tulevaisuuden, puhutaan, niin kuin, että alalla olet töissä. Mitä mä ajattelen, niin siis... Musta tuntuu, että kaikki, tai
ei tunnu, vaan siis kaikkihan nykyään keskittyy someen. Että eihän niinku firmoilkaan hirveästi enää niinku mainoksia muualla ole kuin niinku some. Ja se vaan niinku leviämistään, mutta se siinä onkin, että koska sitä pitää opiskella. Että et sä nyt ensimmäisen päivän, kun tuut someen, niin osaat tehdä tai tiedä kaikkea. Etkä välttämättä niinku, sä opit sen, sä teet 3 kuukautta sitä, mutta sitten tulee uusia juttuja, uusia haasteita. Ja tuommoista, mä en tiedä, onko semmoista koulutusta, missä on niinku somea tai markkinointia, tämmöistä. Täällä on itse asiassa, tää on aika ihme, että Brasilia on kehitysmaa, niin täällä on semmosia striimauskouluja, että sinne menee teini oikeasti ja sinne opettaa niinku striimityökaluja, Photoshopia, niinku Premiere ja sun muut, että sä menet sinne ja siellä on striimi niinku studioita, mitä sä voit vaikka vuokraa, että hei, mä tuun tänne vuokraa 6 tunniksi ton pelitietokoneen striimisetupin ja se on ostoskeskuksessakin ihan semmonen vaan striimikoulu. Ja tosi suostunollinen näköinen. Mä itse siinä Subathonissa menin sinne striimauskouluun. Se Kratos asu päällä, kun mä ajattelin, kaikki tunnistaa, mutta heti tiedätkö. Niin, täällä on kyllä sellaista. Se oli niinku mun mielestä tosi magea juttu. Niin, että wow, että mä laittaisin kyllä, jos lasta vähänsenkin kiinnostaisi, kun TikTokissa ja Instagramissa roikkuminen, niin mä passittaisin se sinne. Sanoin, että nyt alat rakentaa tuota hommaa, teet sitten 10 vuotta ja pistät mut eläkkeelle tai jotain, tiedätkö, niin, että se on, mä näen sen niin arvokkana tai hyvänä platformina, että tiedätkö, kun jotkut lajit ei vaan ole rahallisesti kannattavaa, niin kuin, että golfista saat paljon rahaa, jos saat huipulla, ja nyrkkeilystä saat paljon rahaa, jos saat huipulla, jääkiekossa saat paljon rahaa, mutta esimerkiksi kehonrakennuksessa saat saa yhtään rahaa, jos saat huipulla, niin kuin, että mä näen striimaamisen tai somettamisen kyllä sellaisena niin kuin hyväpalkkaisena työnä, että siitä voit oikeasti niin kun pääset huipulle, niin siinä on niin kun, se on niin kun katoton raja, se on pohjaton niin kun tasku tavallaan, niin että siinä ei ole raja, että jos sä meet johonkin toiseen ammattiin vaikka, niin siinä on aina se yleensä limitti paljon, sä sit voit sillä ammatilla, mutta sitten taas some on some. Siinä on toki myöskin kaikki riskejä, että sun voidaan accountteja poistaa, bännätä, mutta se ei kuitenkaan sitä tarkoita, että sä oot päässyt jo tietoisuuteen ihmisille. Esimerkiksi, että on testotimokin cancelattu joistain platformeista, Twitch, niin ei se tarkoita, että ihmiset ei enää tiedä, kuka mä oon. Että jos vaikka mut lähtee Snappi tai Instagrami, niin jos mä avaan TikTokin tai Kikin, niin jengi kyllä löytää sinne. Et toki siinä voi tulla semmosia hidasteita vastaan, mutta tavallaan siinä vaiheessa, kun sä oot päässyt sinne ihmisten tietoisuuteen, niin se, niin kuin Andrew Tate aika hyvin todisti sen, että sut voidaan cancelaa, mutta se on vaan, joskus voi olla jopa hyvä asia, että sut cancelataan, niin kuin, että se vaan lisää semmoista niin kuin mielenkiintoa. Että mä itse näen kysyä tulevaisuuden somen tosi kirkkana, mutta mä luulen, että kun nyt tuntuu, että vähän niin kuin, en mä sano jokainen, mutta tosi paljon, koko aika tulee lisää, niin kuin jokaiseen skeneen lisää uusia tyyppejä, niin mä luulen, että se menestyminen tulee olemaan haastavempaa kuin ennen, koska kilpailu on kovempaa. Toki yleisöäkin on enemmän, jolloin on myös enemmän tilaa tekijöille, mutta ehkä sitten semmoiset tyypit, joilla ei ole sitä vilkasta mielikuvitusta, niin ne ei välttämättä tule sitten leviämään niin hyvin, ellei se ole sitten mestari siinä lajissa asiassa, mitä hän tekee, että jos sä oot maailman paras jossain, niin kyllä sen kaikki lajin seuraajat tulee seuraamaan sua, mutta vaikka et sä oiskaan sitten hirveän niin kuin viihdyttävä tai sen suhteen, että se on vaan niin kuin myöskin siellä lajissa menestymisellä voi sitten saada aikamoisen näkyvyyden. Ei, ja toihan on just niin kuin hyvä ja kannattavaa, että sulla ei ole yhtä alustaa, missä sä oot, vaan että sulla on monta alustaa, ne niin kuin boostaa toinen toistaan. Ja sitten jos joku sulta niin kuin poistetaan ja estetään, että sä et tule tänne enää, niin sitten sulla on ne muut, missä voit niin kuin levittää sitä tietoa taas, että mitä tälle alustalle tapahtui. Mitä vinkkejä sulla olisi, sit, niin kuin, sanotaan, että siellä on joku ihminen nytten, ihan sama miesnainen, ihan sama mikä se idea silloin, onko se sitten striimata videopelejä tai striimata omaa harrastustaan tai jotain taidettansa tai musiikkiansa. Mutta jos siellä on joku ihminen, joka miettii nyt, että mitä jos mä yrittäisinkin tehdä tuosta itselleni niin kuin pääammatin ja unohtaisinkin tuon, että en mä meikkaa vaikka tuohon kouluun, tiedätkö, hakee jotain tutkintoa, vaan
mitä jos mä alan tekemään somea ja alan tekemään tätä vaihtoehtoa, niin mitä vinkkejä sulla olisi tällaiselle niin kuin uudelle somettajalle, joka yrittää tehdä sit itsellensä niin kuin elannon? Se nimenomaan, että ei niin kuin turvaudu siihen yhteen paikkaan. Niitä alustoja pitää olla useampi. Just tuolta varalta, että niinku, vitsi, että sut potkitaan pellolle sieltä. Niin, ja se, että jokaisella alustalla on eri niinku seuraajat, katsojat. Ja sieltä niinku voi pongaa uusia ja niinku jakaa niitä. Niinku hypyttää niitä, että hei, mulla on näitäkin alustoja. Ja levittää. Niin sit se on vähän semmoinen niinku turvasatama. Se, että okei, jos tää homma ei toimi tai se kaatuu, niin se toimeentulo ei mene siinä. Ja yksi, niin kuin, jos halutaan lähteä tekemään somea työnä ja siitä halutaan rahaa, niin täytyy tunnistaa ja tietää niin kuin ne omat arvot. Et tosi paljon yrityksetkin esimerkiksi haluaa kaiken ilmaisiksi. Tai sitten ne on tälleen, että ota paita ja tee mulle postaukset. Et ei niin kuin arvosteta mun mielestä tarpeeksi sitä niin kuin vaikuttajaa siinä, että mitä työtä se tekee. Tässä, eli nyt mitä Mirkka sanoi, niin kutsuttu ambassador. Mikä se on se ambassador suomeksi? Niin kuin henkilö, joka tuo sun brändiä, tuotteita esille, mainostaja, tuotteiden mainostaja. Olette ehkä huomannut vaikka, että Testo Timo 10 koodilla saatte tämmöisiä punaisia ruutupaitoja nyt halvemmalla tässä osoitteessa. Tämä on semmoinen yleisin ja helpoin ja jopa nopein tapa sosiaalisessa mediassa jopa tienata rahaa. Ehkä heti se YouTube tulon jälkeen. Eli sä saat vaikka nytten sinivalo-blokkerilasit siltä brändiltä tai siltä firmalta ja lähettää sulle tällaiset ja sit sä mainostat näitä aina sun live-striimissä sillä sun koodilla ja jokaista koodikäyttöä vastaan sä yleensä sit saat tietynlaisen provision. Tää on helpoin tapa ja näet sä tosi helposti näitä diilejä, on vaan keskustelee vaan yritysten kanssa, mutta koska somettajien määrä on kasvanut niin paljon ja toiset ei arvosta, niin kuin Mirkka sanoi, että täytyy tietää se oma arvo, niin toiset ei vaan arvosta sitä ja ne laskee sen palvelun hintaa, keskiarvohintaa, eli sellaisia ihmisiä, joilla on vähän näkyvyyttä jonkin syyn takia ja sitten ne ottaa tosi pienellä voitolla tai hyödyllä itselleen tuommoisia diilejä ja sitten taas se voi aika päästä kilpailuttaa sitä toisia ihmisiä. Ja tämä on ehkä sit se ongelma, että tulo on usein pientä, ellei kyseessä sit ole sellainen tilanne, että se yritys haluaa susta pitkäaikaisen, niin kun, että siinä aletaan vähän niin kun liittää jopa niin kun sponsorointia, että on vaikka jotain lisäravinnesponsoreita, että hei, sä oot tosi siisti näköinen tyyppi, ja mä tykätään siitä, mitä sä puhut treenaamisesta ja ruokavaliosta, että halusit sä mainostaa meidän lisäravinteita, tullaan nyt pariksi vuodeksi meille, me maksetaan tällainen kuukausipalkka ja tämmöiset koodilisät siihen päälle ja tuotteet sitä vastaan, että sä teet X määrän postauksia, että tekee semmoisen jo, että se kuuluu sen brändiä, ne alkaa luomaan brändiä siihen, eli sä tuut tavallaan osaksi, et osakkaaksi, mutta tavallaan osaksi sitä, että sä et ole pelkästään enää semmoinen mainostaja, vaan myöskin se kuuluu ja se firma haluaa esitellä sinua osana sitä porukkaa. Eli tämmöisissä tapauksissa sitten nimenomaan ehkä kannattaa miettiä sitä omaa arvoa, koska sitten jos sä otat yhden tämmöisen parivuotisen diilin, niin sun täytyy vähän niin kuin pysyä siinä. Sitten tässä on toinen hyvä vinkki, mitä voisin tuoda esille, mitä ihmiset ei välttämättä ymmärrä, on se, että ja mä tuon nyt tosi paljon näitä kehorakennus niin kuin sponsorijuttuja esille, koska mä oon kasvanut näiden ympärillä ja niin kuin, se on vaan mulle helppo aihe keksiä esimerkkejä, mutta sanotaan nyt vaikka, että mulla on tämmöistä protskua ja mä sanon koko ajan teille, että tämä on parasta protskua, parhaimman makuna ja sä oot sen kahden vuoden diilin aikana kerännyt aika monta kertaa kehua sitä makua ja sitä ja sanon, että se on paras. Sitten se soppari loppuu. Sit sä et enää mainostakaan tätä, kun sä et saa. Mut sit tulee tällainen punainen protskubrändi. Ja sit sä oot taas vuoden niiden kanssa. Ja sit sä oot tekemään niitä samoja juttuja. Niin siinä voi aika moni ihminen, jotka on semmosia niin sanottuja lojaaleja ja syvempiä seuraajia, miettiä, että mitä vittu, eikö sä just äsken sanonut, että toi oli paras ja nyt se onkin tää. Niin kun, että se vähän niin kun vie sun semmoista uskottavuutta, kyllä. Eli se on ehkä sitten semmoinen, että näissä kannattaa miettiä, että kannattaako
välttämättä, että tämä punainen proteiinibrändi nyt maksaa sulle 200 euroa enemmän vuodessa. Niin onko se 200 euroa välttämättä sitten niin iso raha, että sä menetät vähän uskottavuutta, sä vähän jopa poltat siltoja, jos sulla olisikin vaihtoehtona jatkaa sen sinisen brändin kanssa. Niin kun, et kannattaako sitä niin kun heti mennä? Et se voi olla myöskin se, että mieti mihin sä menet mukaan, koska niin kuin mä sanoin tässä heti alussa, että Mirka oli ensimmäinen nainen, joka halusi tulla mun showhun, niin jotkut naiset, joita mä oon pyytänyt, niin ne on voinut vaan ajatella, että mä en halua olla liitettynä testotimoon. Se ei sovi hänen ajatusmaailmaan tai siihen, mitä hän sanoo somessa ja sitten testotimon sanomat somessa. Niin kuin, ei. Elikkä voi myös olla tällaiset, jos sun some-nimi nyt esimerkiksi on Naturaali Nikke, ja sä teet natubodausta, niin sä et välttämättä halua mennä testotimon kanssa siihen sitten, tiedättekö te. Eli siinä on myöskin tämmöisiä asioita, mitä kannattaa miettiä, että mikä se sun sanoma siinä sun asiassa on. Ei siinä aina välttämättä tarvitse olla sanomaa tai semmoista niin kuin tiettyä kaavaa, mutta niin kuin mä sanoin, että jos te mietitte testotimon, niin siinä tuli ne 4 asiaa, mitä yleensä ihmisillä tulee mieleen meikäläisestä. Se on se, niin kuin se imago tavallaan, että no bullshit, sanotaan miten asiat on ja ollaan rehellisiä kaikesta asiasta ja mielipiteistä ja pystytään sanojen takana, niin ehkä lähdette miettimään sitä, jos mä saan antaa vinkkejä uusille somettajille, että miettikää sitä, niin kun, koittakaa nähdä visio, mitä te haluatte lähteä rakentamaan. Toki se visio muuttuu sen matkan aikana ja sä tulet oppimaan, niin kuin Mirkakin sanoi, että sä opit koko ajan lisää. Ja mä oon itse asiassa oppinut, sanotaanko viimeisen 2 viikon aikana, tosi paljon somesta, koska ollut tietynlaisia muutoksia somessa, tietyissä platformissa, mä oon joutunut lukea sääntöjä läpi, katsomaan asetuksia läpi, huomannut, hei, tällehän tämä muuten leviikki, tämä on hyvä juttu, ja tai on löytänyt ongelmia, että sä kehityt siinä koko ajan, ja sun visiokin voi myös muuttua, mutta siinä kannattaa olla semmoinen niin visio, niin kuin mä yritin tuossa koko ajan Mirkalta vähän kysyä, että mihin sä näet somen menevän, mitä sä tulet tekemään, niin kuin Mirka sanoi, että sen visio on just ne live-streamit, sä haluat tuoda enemmän sitä persoonallisuutta esille, vähemmän sitä alastomuutta mukaan, eli niin kuin silläkin Mirkallakin on selvästi se visio ja ajatus, joka toki kehittyy ja muuttuu tässä koko ajan, mutta miettikää sitä tavallaan sen, niin kuin, että jos on testotimo tai liver king tai mitähän somehahmoja nyt sitten tässä tulisi nopeasti mieleen, niin teillä voi olla semmoinen niin kuin ajattele, että on niin kuin Clark Kent ja Superman vähän, niin sä voit miettiä, että jos se Superman on se sun Instagram ja se on se pointti, niin Suunnittele sitä sun sanomaa, sitä sun tehtävää, mitä sä haluat tuoda esille. No toi oli just niin kuin hyvä, että pitää olla joku visio. Että se visio vaikka tähtää 5 vuoden päähän, mutta ymmärtää sen, että se muuttuu siinä matkalla. Mutta että on joku päämäärä, mitä niin kuin tavoittelee. Just toi, että sä niin kuin monen, tai niin kuin just toi sun protskujauhojuttu, niin vähän niin kuin osaa ajatella pidemmälle kuin siihen omaa napaa. Että mitä jos? Niin katso niin vähän silleen, että niin kuin mä sanoin, että sä oot joskus liian lähellä. Joskus sun täytyy ottaa vähän askel taaksepäin ja katsoa vaikka sitä sun someprofiilia ja selaa se, niin kuin, että miltä se näyttää ulkopuolisen silmin esimerkiksi. Että mä teen tätä paljon. Mäkin oon alkanut tekemään mun Instagramilla joskus. Ja joskus mä oon vaan revennyt sille, vittu, mulla tulee hyvää settiä. Tiedätkö, mä oon niin kuin, että se on kehittänyt mun IG, että se on alkanut vihdoin kasvamaan mun Instagramissa. Se oli varmaan 2 vuotta ihan jäätyneenä. Mulla oli shadowbannia ja sun muuta. Mun nyt on lähtenyt ja nyt mä oon vihdoinkin saanut Instagramin kasvua, mutta se on vaatinut työtä ja vähän visiointia, toki ahkeruutta ja on palkannut ihmisiä töihin auttamaan mua tekemään videoita. Esimerkiksi, anteeksi, joka toinen video, mitä mä postaan IG:seen, niin en mä oon tehnyt nyt itse. Ne lähetetään mulle videotekijät, että hei mä teen susta tämmöisen videon. Ja mä vaan katsoin silleen, että wow, toi on aika provosoiva video, mutta fucking hey, let's go! Niin kuin, esimerkiksi niitä läskihaukkumisvideoita, niin mä itse niitä edes tehnyt. Mä itse mulle vaan lähetetty, että nyt mä teen susta hyvä video. Mä vaan katsoin silleen, että damn, tää kyllä suututtaa jengiä, mutta antaa mennä vaan. Niin kuin, pakko kysyä muuten tosta läskijutusta, kun sä heität aika terävää. Itse asiassa se on niinku yksi syy, miksi mä tykkään susta, niin se, että sä annat vahvan oman mielipiteen ja sä sanot sen, mitä sä ajattelet. Niin saako se kuin paljon niinku paskaa niskaa siitä, että sä haukut ihmisiä läskiksi esimerkiksi? Mut kun se on väärä. Ei. Kato, tämähän on se hauska juttu. Että ketä mä oon haukkunut läskiksi? En mä oon haukkunut.
Niin, nämä, kun sä et osoita sormella ketään. Exactly. Sä, joku ihminen on tunnistautunut itsensä läskiksi, ja se on päättänyt loukkaantua sitä asioista. Sä loukkaannut täysin vapaaehtoisesti. Minä en sinua loukkaa. Sä loukkaat itse itseäsi tunnistautumalla ja loukkaantumalla siitä sanomasta, mitä mä sanon. Jos sä olisit fine sen sun ylipainos kanssa, sua ei voisi vähempäkään kiinnostaa vittuukaan, että jos joku vitun testotimo sanoo sua läskiksi, tai sanoo läskestä jotain. Mua ei voisi vittu vähempäkään kiinnostaa, jos joku Maija-Liisa sanoo, että kaikki kehorakentajat on semmoisia steroidisekopäät pienimunaisia homoja, niin en mä mene sinne loukkaantumaan, mä mene sinne lähettää mitään viestiä. Ei mua voisi vähempäkään kiinnostaa, koska mä haluan olla kehorakentaja, mä voin olla tämmöinen steroidisekopäät, ihan fucking sama. Eli mä oon fine sen kanssa, kun mä oon. Siksi mulla ei mitään tarvetta tavallaan mennä loukkaantumaan, ei se mua kiinnosta, mitä mieltä toista on. Mutta mähän en ketään osoita sormella ja päinvastoin, miksi mä sanon näitä asioita, on se, että se on mun työ auttaa heitä. Mä oon auttanut todella montaa ylipainoista ihmistä parempaan, opettanut niille uuden normin elämäntapa syömisrutiinin, ja mä oon antanut niille elinvuosia lisää. Mä oon pelastanut niiden hengen omalla tavallaan, että ne on saanut ehkä 10 vuotta lisää elinvuosia, kun ne 30-vuotiaana vihdoinkin vaihtoi sen syömistyylin, ja ne ei enää ole 150 kilosia. Elikkä mun tarkoitushan on vain oikeasti hyvää. Mä yritän herättää ihmisiä, ja mun tyyli herättää on nyrkki naamaa. Wake the joo, fuck ei se up, paljon niin auttaa, että sä silität päätä. Niin, eli ne ihmiset, jotka sanoo, että ei se mitään, Liisa, syö vaan niitä donitseja, sä oot just kaunis tollasena. Mutta kukaan ei oikeasti halua sitä Liisaa, kun sä Liisa 132 kiloinen läskikasa. Niin ei se ihminen, joka silittää sua ja syöttää sulle donitseja, no taituksi, niin sehän vaan lihottaa sua ja se tappaa sua. Se saa sut lisäämään sitä syömistä ja se vie sulta niitä elinvuosia pois. Eli jos sä oot ylipainoinen, niin ekana sun täytyy ottaa ne ihmiset, jotka hyväksyy ton ja näyttää peukkua ja lisää ja pyytää sua jonnekin mäkkärin syömään, tiedät sä, lounastaulun, niin ekana sun pitää hevaa ne ihmiset pois, koska ne ei ole sellaistikään hyväksi sulle. Elikkä munhan tapa ei ole se, että mä en halua kelleen pahaa. Niin kuin, en mä ole kenenkään Instagram-profiilissa sanomassa hyi saatana, niin kuin esimerkiksi mitä mulle lähetetään. Elikkä se, että testotimo sanoo tosi raasti, välillä vähän hauskasti, provosoivasti, niin se on mun vetonaula, mutta se on myös mun työ. Ja ne ihmiset, jotka tajuaa herätä siitä ja haluavat tehdä sen muutoksen, ne palkkaavat mut ja mä autan heitä. Eli se ihminen, joka suuttuu ja loukkaantuu, niin ei se ole myöskään tavallaan mun asiakas, koska se ei halua muuttua siitä, koska se loukkaantuu. Ja se, niin kun, sehän on se ongelma nimenomaan siinä, että ei sillain, ei mulla siitä tuu itselle, eikä itse asiassa edes siitä, että mä puhun anabolisista steroideista. Että mähän mä kerron sen, kun mä oon oikeasti varmaan ainut suomalainen kehonrakentaja, joka puhuu anabolisista steroiden käytöstä ja niiden vaikutuksista täysin avoimesti. On muitakin kehonrakentajia, jotka niistä voi vähän puhua ja myöntäillä, mutta sille, joka niin kuin oikeasti valaistaa ja tiedottaa asiasta, niin mä oon ottanut siitä aika ruman kopin, koska kukaan muu ihminen ei sitä tehnyt. Et kaikki toki ihan noi muita somebodareita, mutta ne ei ikinä tiedottanut ja varoittanut näiden asioiden tai aineiden lääkäneiden vaikutuksista. Ja mä otin siitä sen kopin silloin vastaan, että mä kirjoitan tästä niin kuin kirjan ja yritän lataa siihen niin paljon tietoa kuin vaan saan ja kirjoitan sen mun omalla nimellä, eli niin kun otan oikein leiman, että minä testotimo olen steroidien käyttäjä ja tiedät, se niin kun oikein semmoisen niin kun merkin ja se silloin mietitytti, että mä olin toki puhunut asiasta avoimesti näin, mutta se, että mä niin kun oikein teen tuommoisen oppaan vielä, niin se silloin jänsketti ja sen on lukenut tuhannet ihmiset. Mä en saanut yhtään negatiivista viestiä siitä. Et se oli kans sit semmonen, että ihmiset sanoivat, että ihan vitun mahtavaa, Timo, että sä teit ton. Että siinäkin oli vastaanotto tosi hieno ja hyvä. Että se on hyvä, että joku niistä puhuu. Et jos joku toinen ei uskalla, niin itse tekee. Eihän siitä voi kukaan tulla vinkuun ja vikiseen, että et sä tämmöstä vois sanoa. Joo. Tai että sä näin voit tehdä. Joo, varsinkin jos itse sitten käyttää ja sitten ne ihan noista sitä hahmoa tai sitä profiilia, joka käyttää, mutta ei sitten kuitenkaan niin kuin ole aito sen suhteen. Että et siitäkin mä otin kopin silloin, mutta ei siitä koitunut oikeastaan mitään huonoa. Se on vähän sillain kanssa perspektiivikysymys, niin kuin, että miten sen kaiken ottaa vastaan, että jos et jos sä vaikka mietit siellä ihminen, että sä haluat olla sosiaalisessa mediassa töissä tai tehdä tätä hommaa,
niin sulla täytyy olla paksu nahka. Siellä tulee niitä iskuja ja niin kuin mä sanoin, että siinä vaiheessa kun ihmiset puhuu paskaa sinusta, niin siinä vaiheessa olet jo vähän niin kuin ekaa kertaa onnistunut jossain. Niin kuin, että, ja sitten kun alkaa niitä vihaajia tulee, niin sitten sulla tavallaan menee hyvin. Ja ne tulee yrittää päästä sun jonalle ja jos on niin kuin heikko minäkuva, niin silloin somessa esiintyminen ainakaan omalla naamalla ja omalla profiilillaan ei kannata. Sitten se voi olla joku kasvoton hahmo tai joku meme-sivusto, tiedät sä vaikka esimerkiksi niin kuin piiloutua jonkin tämmöisen profiilin taakse, mutta siinä kannattaa olla paksu nahka, että niitä iskuja tulee sitten ja siinäkin kehittyy sitten, että kun tulee niitä viestejä, niin miten niihin sitten reagoi. Joo, ja tuohan on niinku yksi niinku hyvä somevinkki kanssa, että kun sitä rupeaa tekemään, niin tiedät sen, että se niinku paskan määrä on vakio. Että se ei niinku some, se ei lopu. Paskanjauhanta ja se niinku toksisuus, kiusaaminen ja tämmöinen, niin sehän kuuluu someen. Mutta se saattaa myös kasvattaa, jos sitä paksua nahkaa. Niin, että silloin kun ne on vittulemassa sulle, ne on vittulemassa jollekin muulle. No esimerkiksi, mutta toivottavasti se niin kuin nostaa jonkun sitä omaa minäkuvaa. Ja, tai niin kuin tommonen vittuilu, niin se kertoo siitä ihmistä, joka sitä tekee. Tai se niin kuin kiusaaminen ja haukkuminen, mitä tätä on. Eihän se vika on välttämättä siinä, kuka siellä ruudun takana on, vaan se jokaista paskaa kirjoittaa. Joo. Sometyöskentelyyn voisin kanssa kertoa niin kuin yhden hauskan puolen se, että tämä esimerkiksi nauroin tosi paljon Subathonissa, että se vaiheessa kun sulla on seuraaja ja sulla on joku tämmöinen, että sun tehtävä on tuottaa sisältöä. Ja jos sun sisällön tuotto on niin kuin in real life tai niin kuin oikea elämä, loggaaminen, livestreamaus, niin silloin kaikki mitä sä teet voi olla sun työtä. Sä voit tehdä siitä itsellesi ammatin ja sulle voidaan maksaa rahaa siitä, että sä makaat vaikka riippukeinossa. Tai että sä menet kalastamaan. Mulla oli kalastusstriime ja ihmiset maksoi mulle, lähetti mulle lahjoituksia, kun ne tykkäs katsoa, kun mä kalastan täällä Brasiliassa. Että sä et jos tykkää kalastaa, niin sä voit tehdä siitä itsellesi ammatin. Eli sä voit käytännössä tehdä mitä vaan. Sä voit pelaa videopelejä. Niin kuin, kuinka siistiä, että vaan pelaat PlayStationia, niin kuin sä pelasit muutenkin, mutta nyt saat sit rahaa. Että sä tavallaan voit tehdä niin kuin melkein mistä vaan itsellesi ammatin. Että siinä mielessä Suomi on tosi hauska paikka, että siinä niin kuin käyttää nimenomaan sitä mielikuvitusta, mitä sä haluat tehdä ja millä sisältöä sä haluat tuottaa. Ja siinä on niin kuin sanoin just, että se lapsen mielikuvitus, niin se on vähän niin kuin siinä vaan rajana, että lähdet vaan keksiä, mikä sun juttu se, mitä sä haluat toteuttaa. Nimenomaan, kun siinä ei tuosta seinää vastaan. Ei. Tai tulee vastaan, jos sä oot vaikka, jos sun visio aluksi on se, että sä teet vaan vaikka jotain esimerkkiä, pelkkää autojen korjaamista, ja kaikki sun seuraajat koostuu autokorjaamisessa, sulla on vaan se yksi juttu. Niin sit siitä alkaa pelaa pleikkapelejä, niin se ei välttämättä kiinnosta niitä sun seuraajia. Mutta se, että sulla on väärikäistä kontenttia, niin silloin sä voit nimenomaan tehdä paljon laajemmin asioita. Että ei kannata tavallaan vaan pelkkää sitä yhtä juttua. Tai voi toki, jos on selvä visio, että sä oot joku taitoluistelija ja sun kontentti on nyt taitoluistelu, niin sit toki sekin on yksi puoli. Mitä muita somevinkkejä sinulla vielä olisi? Onko jotain hyviä asioita? Mun mielestä ehkä hyvä pointti oli, jos tehdään pienen kooste, niin se, että YouTube on, mitä mä tosi kovasti suosittelen. Että siellä on niin kun, sä pystyt tehdä postauksia, live-juttuja, storeja, videoita. Sä voit editää, siellä on mediakirjasto, ne maksaa sulle suoraan rahaa sieltä. Sä voit jakaa sun seuraavia videoita, siellä on hirveän paljon hyviä työkaluja. YouTube on tosi hyvä sellainen, ja niin kuin mä sanoin, että se jää, jos sä vaan luot sitä 10 vuotta, niin se jää tuottamaan myös sen sun uras jälkeen pikkusen niistä sun videoista. Instagrami, se on ehkä nykyään vähän vakavampi, että se on jonkinnäköinen CV, jopa semmoinen niin kuin sun profiili, niin kuin kuka on testati, mutta se on nykyään tosi vakava ja hirveän kynnys on yleensä ollut. Et silloin kun Instagrami tuli, niin se oli semmoinen roskakasa, mihin sait vaan postata. Et, niin kun Facebookia, sitä mä en ehkä enää edes luokittele someksi. Mä en tiedä, onko Facebook. En mäkään. Et siellä on enää vähän vanhempia ihmisiä. Mutta hei, jos sun markkinointirako on vanhat ihmiset, jos sä nyt myyt jotain
No esimerkiksi ompelutarvikkeita, ehkä mahdollisesti vanhemmat mummot, hei mun isä myy ompelutarvikkeita, siitä tuli. Niin silloinhan se on nimenomaan, Facebook on se, että mä en välttämättä lähtisi minkään TikTokkiin myymään niitä, että se ei välttämättä ne 10-vuotiaat kakarat niitä halua, niistä on niin paljon kiinnostunut. TikTokki kovassa boomissa, se on mulla osittain ulkoistettu. Tykkäät siitä TikTokista tehdä töitä? En mä niinku töitä. Se on enemmänkin semmonen, mihinkä mä laitan enemmän sitä mallijuttua. Elikkä mä vaan luon videoita sinne noista mallihommista. Et ihan vielä työkaluna mä en oo nähnyt TikTokia. Okei. Mut varmasti mä luulen, että tai onko sekin niinku yleistymässä. Että siirtyykö jengi just Instagramista TikTokkiin, koska siellähän on sitä uutta kansaa. Mutta mun mielestä se on taas niin paljon niinku nuoria, että kenen kanssa et vielä niinku rahajuttuihin pääse. Että jos ruvetaan puhua ihan duunista. Joo, mä vähän ollut samalla kannalla. Nyt sinne vissiin alkanut menemään myös vähän vanhempaa väkeä. Mutta, ja toki sitten kun se, milloin TikTokki nyt tuli 5 vuotta sitten, että jos ne on ollut silloin 15-vuotiaita, niin nyt noin 20-vuotiaita, että kyllä sekin alkaa pikkuhiljaa varmaan olemaan semmoinen niin kuin platformi, missä just niin kuin pystyy tehdä, mutta mä en osaa oikein TikTokissa sen enempää sanoa. Että Joo, ei niin kuin ole mitään hajua, että miten TikTokki ensinnäkään toimii. Joo. Välillä saatat saada ihan kauhean määrän niin kuin noita katsojalukuja sinne ja laitat vähän, et samanlaista vaan siis niin kuin... Mut hetkon, TikTokissa mun tietääkseni on hirveän iso ongelma se, että sä et hirveästi salaa niin kuin ilman paitaa. Niin kuin näin mulle sanottiin, että mun kontsa, jos mä oon vaikka ilman paitaa tai otan paita pois tai sillä näkyy, niin se, kun se on kiinalainen plättis, niin se ei oikein tahan leviä niin hyvin. Ei kyllä. Tai ainakaan niin nopeasti, että se ei mene sinne. Että se voi olla myöskin se syy, minkä takia TikTok ei sulla toimi niin hyvin, koska sulla on tosi paljon sitä mallijuttua ja se saattaa vaan niin kuin yhdistää sit niin kuin liian seksuaaliseen kontenttia. Niin se voi olla semmoinen jarruttava tekijä. No nyt mitä mä oon sitä selailun, niin mulla on tullut vastaan noita, mä en tiedä mitä nämä on, mutta linkkienkaan, että tulkaa katsoa mun sivuun. Ja sitten siellä on näitä vähäpukeisia naisia. En kumminkaan varmaan ihan jynkkyy, mutta jotain niin kuin tämän tyylistä, niin ruvennut tulemaan mulla vastaan. Et mä en tiedä, miten se niin kuin ehottaa noita videoita, mitä sä käyt läpi tai selaat sitä etusivua. Okei, aika outoa. Entä sitten, onko sulla vinkkejä vielä, kun puhutaan, niin kuin, että jotain kiinnostaa tehdä tässä töitä somessa, niin vinkkejä, miten tällä voi tehdä rahaa, että mistä se palkka sitten tavallaan tässä tulee. Et me puhuttiin, että meillä on nyt ambassador-koode, joka se helpoin, mutta ehkä niin kuin myöskin heikoin tapa tehdä rahaa. Sitten on toki se YouTuben, TikTokistakin saa jotain mainostuloja kanssa, mutta niin kuin mainostulot, niin kuin plättiksen mainostulot, Twitchissä tai striimatessa yleensä pyydetään donationin, eli ihmiset maksaa lahjoituksia, eli ne haluaa omaa hyväntekeväisyyttään tukea, lahjoittaa sun show-rahaa, että se tuo niille tavallaan kontenttia. Tämä on omalla tavallaan tosi siisti juttu, niin kun, että tulee lahjoitukset, ihmiset niin kun maksaa kontentissa. Että tavallaan ollaan menty taaksepäin siinä, että ne oli piratismia, ihmiset niin kun ei maksanut sisällöntuottajille, kun ne latasi leffat sun muut biisit niin kun netistä ilmaisiksi, varasti tavallaan sitä kontenttia. Niin nyt se on vähän jopa mennyt takaisin, että hei itse asiassa mä haluan maksaa tästä sulle, kiitos kun sä teit tämmöisen shown, tää oli mun illan pelastus, toi sisältö, kun oli kotona tylsää. Niin se on siinä mielessä kiva, mä esimerkiksi, että mulla tulee olemaan mun, niin kun mä annan vaan ideoita, haluan kertoa näitä juttuja, että ihmiset saa ideoita, että jos siellä on joku ihminen, joka haluaa tehdä rahaa tai tehdä työtä Suomessa, niin esimerkiksi mun asemassa, kun mä oon niin sanottu kehonrakennusopettaja, että mä opetan ihmisille treenaamista näin, niin mulla tulee olemaan livestriimejä, jossa mä mun omalla salilla opetan ihmisille, että hei, tänään on livestriimi, se on avoin kaikille, kaikki saa tulla katsomaan, ja tänään me käydään liikkeitä ja tekniikoita läpi, miten me voidaan kasvattaa rintalihaksia, ja sitten käydään se pitkä striimi läpi ja vastataan kysymyksiin, ja sitten sinne striimin lopussa esimerkiksi pyydetään, että hei, jos sä tykkäsit tästä vinkistä, niin sä voit laittaa vaikka euron, että jos sä oot hyvän vinkin sun treenaamiseen tai mihin ikinä, niin no,
jos sä haluat maksaa ja olla kiitollinen siitä, niin euro, 5, 10, 20 €. Ja sitten tavallaan siinä korreloituu sillä, että vähän samalla ajatuksella, että saisit niinku tippejä vastaan töissä ravintolassa tai tarjoilijana, mutta tässä saat niinku, vähän niinku opettajana. Niin tämäkin on yksi ihan hieno tapa myöskin tehdä, että sä et tavallaan edes niinku, sä annat vaan ilmaiseksi tietoa itsestäsi, sun aikaa ja sun energiaa, ja ihminen maksaa siitä, jos haluaa. Ja sitten on niinku just hyvä toi, että sä vähän tunnet tai tiedät, kuka sua seuraa. Et niinku esimerkiksi mullakin Instagramissa niin yli 90% on miehiä, jotka mua seuraa siellä. Ja sitten jos mä oon saanut yritykseltä jonkun, että hei, haluatko mainostaa jotain näitä hampaiden valkaisujuttuja tai meikkijuttuja tai tämmöisiä, niin kyllä mä oon suoraan sanonut, että en usko, että menestyy mun tilillä. Että mitä mä jotain meikkejä mä mainostan miehille, ellei niin. Mä sitten ota sitä riskiä. Että mä mainostan niitä, että hei, ostakaa äitille, mummolle, tyttärelle, vaimolle. Mutta kun mä en ole sata varma siitä. Niin tuommoisissa tapauksissa ideana vaan, että sä voit vaikka tehdä yhden kerran testin. Se ei voi tehdä yhden niin. Tällä kampis, että tehkää tällainen, että ei välttämättä kannata sen isompaa. Että se voi olla vain yhden päivän tai yhden, vaikka jos sulla on vaikka podcast show, niin sä voit ottaa sen podcastiin nytten. Niin kun, vaikka sponsorin, että hei, maksaa 100 €, niin mä laitan sen tuohon mun videon mainokseksi, koska se video jää sinne loppuelämäksi, niin siitä tulee tavallaan se down payment, ja sitten voidaan katsoa koodeja vastaan ensimmäisen vuoden aikana, että sitten promo, jos siellä tulee vaikka 8 kuukauden päästä vielä joku ostaa sillä koodilla jonkun teidän tuotteen, niin sitten voidaan katsoa niin ekan vuoden ajan se koodi, ja sitten sulkee se koodi pois sieltä, ja niin kuin tällaisia ideoita voi myöskin tehdä niin kuin revenueitä. Vähän jatkokysymystä vielä, mitä sä oot sitten itse käyttänyt, niin kuin, mitä sä oot mies yleisölle tyrkyttänyt, tai niin kuin, anteeksi, tyrkytys on väärä sano, mutta siis niin kuin, tuonut esille mainostan, millaisia yhteistyötä sä oot sitten tykännyt ottaa? No esimerkiksi nyt mulla on pitkäaikainen yhteistyökumppani on Huippukiva. Kukaan ei rakastaisi seksileluja. Mm-hmm. Ja aluksi mä tein niin kuin Huippukivan kaavaa. Näin, on mun pakko se, okei. Okay. Mulla on siis tuossa ne pahvilaatikko, ja just ennen kuin aloitettiin, niin siellä oli kaikki meidän vehkeet sun muut. Mä niin kuin ihan sitä tarkoituksena joudun vetämään se tuonne kaapin taakke, meillä on käytetty muutto tässä kesken. Niin, sen takia sua sai ootella. Piti laittaa paikka kuntoon ennen kuin tätä striimiä, mutta toi on tosi hyvä, tuohon mä yhdyn kyllä, niin kuin, että ja se on semmoinen, jonkin verran siitä alasta tiedän, niin mä keskityn vaan sen takia, niin ihmiset laittaa niihin tosi paljon rahaa. Et siellä on myöskin katteet kovat yleensä, että sieltä voi tehdä, ja niin kuin Mirka sanoi, että kuka aikuinen mukaan jollain tasolla niin kuin seksiä harrastava ihminen, niin siellä on jokaiselle jotain, niin tuommoiset on hyvät, koska niin kuin mä sanoin, jokaiselle jotain, se ei ole edes kohdistettu sukupuoleen. Okei, Mirka voi esitellä miehille sitten enemmän jotain seksileilua, mutta kuitenkin se, niin kun, se on tosi kattava. Et, niin kun, hyviä yhteistyökumppaneita on aina ne, jotka tarjoaa jotain kaikille niin kun tässä tapauksessa. Mutta jatka vaan, niin. Vaan keskeytystä. Joo, siis, ei ole niin kun, väliä, että minkä ikäinen tai kumpaa sukupuolta sä oot. Niin tommonen niin kun, veto, vaikka mullakin on yli 90% on mies seuraajia. Ja aluksi mä aloitin sen sillä, että ne antoi mulle tuotteen ja mä promosin. Oliko ehkä muutaman vuoden, että se oli vaan se palkka oli se tuote. Mutta sitten kun sä tarpeeksi kauan teet ja tälleen, niin nytkin mä pääsen niinku Huippukivalle affiksi. Elikkä mä saan siitä rahaa. Kun sä teet tarpeeksi hyvin, eikä vaan silleen, että no okei, että otetaan tuosta tuotteesta kuva ja lyyvää se tonne. Vaan sitten kun niinku yritys huomaa, että okei, tää myy. Niin sit sä voit rupea saamaan siihen rahaa, ellei sulla oikeasti munaa mennä heti niinku tarjoa. Että joo, mä teen. Mutta mä tarviin tästä verran rahaa, että niin kuin tämä toimii. Joo, tuossa on hyvä esimerkki, että jos puhutaan sitä sinisestä ja punaisesta protskumerkistä, niin se, että sä et siirrykään heti sen punaiselle, kun ne tarjoaa 200 € lisää vaikka vuosituloa, niin sä jätkin sinne siniselle ja ne ehkä huomaa, että hei, tämä ei ole ollut pitkään. Ja kyllä semmoiset, niin kuin aina, jos on pitkiä yhteistöitä, niin se on myöskin, että hei, mä oon teettänyt 5 vuotta tässä jo ja enkä ole tehnyt hyvin töitä. Esimerkiksi yhdellä yrityksellä olin töissä, niin mä kerran sain aika hyviä, niin kun, hyvin taivoteltua, mitä mä halusin ja millaisia työvuoroja mä halusin, kun mä soitin mun pomolle ja mä sanoin sille, että hei, viittykö vilkaista sun tietokannasta, että montako päivää mä oon ollut saikulla viimeisen 3 vuoden aikana. Sitten kysyi, miksi. Mä sanoin, voit sä vaan tarkistaa, mä haluan vaan olla varma. Sitten se soitti takas.
No joo, yhden päivän olet ollut 3 vuoden aikana, mitä sä haluat? Ehkä sä ymmärsit pointin. Ja siinä mä sanoin, mitä mä halusin, mä sain sen. Eli tavallaan, että tekee työn hyvin. Ja mulla on myöskin ollut omia pitkäaikaisia yhteistyökumppaneita, joiden kanssa on pysynyt ja jatkanut. Ja on ollut sitten niin about vuoden, 1,5 vuoden välein, mä oon sitten ottanut niin kuin neuvottelun, että hei, mitäs voitaisiko käydä vähän uusia jatkoneuvotteluita, että mulla on nyt some kasvanut 40% meidän viime keskustelusta, ja te olette saaneet nyt niin kuin sitä suurempaa tuottoa myöskin tuossa meidän viime diilistä, mutta nyt mulla on tämän verran some kasvanut, että olisiko mitään mahdollisuutta, niin kuin, olisiko teillä kiinnostusta kuunnella hetken mua, että mä haluaisin esittää, mitä mä voisin teille tehdä ja tuottaa ja antaa, ja siitä on aina käyty läpi, käyty analytiikka läpi, ja aina mä oon oikeastaan sit sen saanut, mitä mä oon näissä pyytänyt, että osannut vaan näyttää sen laskelmoin, ja sit on myös netissä kaavalaskureita, ja ne laskee tavallaan sun someprofiilin arvon. Mutta tästä täytyy just olla huomioon, niin kuin sanottiin siitä yleisöstä, niin odotetaan nyt vaikka joku nainen, joka tekee pelkästään semmoista tosi seksuaalista sisältöä, ja näyttää niin kuin kehoa, ja ehkä tekee jotain OnlyFansia, niin, ja 99% on miehiä, niin sanomattakin selvää, että ehkä jotkut protskut tai niin kuin, ei välttämättä, ei sitä ihmistä ei myöskään, sille ihmiselle sun yleisölle on myöskin tosi vaikea myydä jotain, mistä sulla ei ole itsellä tietoa tai kokemusta. Niin kuin, että jos mä alkaisin selittää naisseuraajille, että hei, sanotaan, että kaikki jos mun seuraajat olisi naisia, mä sanoisin, että hei, nämä meikit on parhaita, niin vastaus, että mitä vittu sä Timo tiedät meikeistä. Niin kuin, että jos sä oot persettä esittelyä nainen somessa, niin ehkä ne miehet on silleen, mitä sä mukaan tiedät proteiinista. Miehet on myöskin tosi egoistisia, niin ne ei myöskään välttämättä halua ottaa vastaan neuvoja itseään pienemmältä, tai että ne ehkä sitten kuuntelee sitä vähän isompaa kaveria tässä, tai edistyneempää tässä asiassa. Niin kuin, eli just toi, mitä Mirkka sanoi, niin tunnista sun yleisö, oot tietoinen siitä, että mitä sä tavallaan voit niille markkinoida. Ja mitä, niin kuin, koska se markkinoin pitää myös toimia, koska sitten jos sä niin kuin teet jotain ja sä oot mainostanut itse jollakin brändillä ja sitten ei tule mitään niin kuin promokoodin myyntiin, niin se on kanssa aika huono merkki ja kertoo. Sit sun, niin kuin, se, ne voi sitten sanoa toiselle firmalle, että joo, ei ton kanssa ei tuo homma toiminut, ja sana, huono sana myöskin leviää. Jep, ja sitten jos sä teet niin kuin, sen toivos yhteistyötä esimerkiksi, että sä saat itse ilmaisia tuotteita, mutta sä et saa yhtään myyntiä sille firmalle, niin silloinhan sä vaan kulutat omaa aikaa, koska sä olisit voinut sillä aikaa tehdä jotain oikeasti kehittävää ja mikä vie sua niin kuin eteenpäin ja mistä luultavasti sä voisit saada rahaa. Eikä sen toivoisi, että no saanpa nämä ilmaiset kengät tai ilmaiset housut ja sit sä kaupittelet niitä lekkissejä sun miesseuraajille. Nimenomaan. Mitä muita semmosia yhteistyödiilejä sulla on ollut tai tuleeko sulla mitään mieleen niin kuin esimerkkejä? No, yksi, mikä mulla oli muutama vuosi sitten, niin mähän tein noita kasinohommia. Joo, mäkin olen tehnyt. Ja siitä ollaan montaa eri mieltä, mutta mä näin sen diilinä. Mä sain siitä rahaa, osa sain siitä niinku hauskan pitoa. Ja se oli, mitähän mä olisin sitä tehnyt vuoden verran. Kerkäsin tekemään ennen kuin sit se homma loppui. Mutta sekin tuli vähän silleen, että mulle tarjottiin se. Ja silloin, kun mä tein sitä, niin sitten niin kuin muut saman alan firmat, ihmiset, niin ne rupes pommittaa, että hei, tuu meille. Ja sitten niin kuin tarjottiin enemmän, mutta sitten mä ajattelin, että no, että mä oon tehnyt tätä jonkin aikaa, tää tuntuu hyvältä, niin en mä just tämän muutaman 100 euron takia, niin en mä vaiha. Joo. Että joku voi saada tästä pidempiaikaisemman. Se on vähän vaikea, niin kuin mullakin oli se, meille tarjottiin, mulle tultiin tarjoamaan tänne niin kuin kysyä, että mitä sä haluut, että valitse sun palkka, basically. Ja sitten mä sain mun palkan, me tehtiin 6 kuukauden soppari, ja me vedettiin se sopimuskausi loppuun, ja sitten vaan laskin, että no, ei ole ihan nettonut yhtä paljon, ja sitten tuli myöskin ongelmia lakisäädöstössä muiden kanssa, niin se oli vain semmoinen selkeä niin kuin erintyminen, täysin yhteismieli, niin kuin, että okei, tää oli hyvä, niin kuin, hyvä kausi ja tälleen. Ja siinä oli ehkä just itsellä se ongelma, että et se oli vähän tylsää, niin sitten yritti keksiä koko ajan jotain kontenttia, sitä komediaa, mitä mä tuotan. Sitten mä olin kaikissa asuissa ja aloin yhdistää siihen kaikkea muuta sisältöä ja perseilyä ja olin pilvessä ja tein semmoista, niin kuin koitin vaan saada paljon hauskuutta siihen ja sitten siinä pyöri sitten ne rullat välillä, mutta se oli tosi niin kuin
raskasta työtä. Enkä mä ikinä, jos joku ihmiset vaikka sanoisi, mitä ikinä sanoo mieltä, niin että jos joku loukkaantuu tosta, että miten sä voit tehdä tuommoista, niin eikö toi sit vähän sama asia, että sä suuttuisit jossain mäkkärissä työskentelevällä ihmisellä, miten sä voit olla liottomassa ihmisiä. Niin kuin, että jokainen valitsee oman toimintansa ja miten sitä toimii, että ei se ole se mäkkärin työntekijän vika, että sinne tulee joku Jaakko ja se Jaakko ahmi 50 hampparia ja se lihottaa itsensä, että ei se ole sen vika sitten, että sä voit nauttia sitä mäkkäriä tai sitä slottihommaa niin kuin itse, että sä itse teet omat päätökset ja siinä voi olla, siinäkin voi olla niin kuin, että ei karkit ja donitsit nyt ole semmoinen niin kuin pahin synti, ja kyllä niitä voi pitää mukana elämänsä, mutta siinäkin se kultainen keskitie, että montako sä, paljonko sä sitä voit tehdä, jos sä täytät sen sun elämän niillä, niin sitten se lopputulos on huono. Mm. Että järki päässä tavallaan, että ei sitä ehkä, mä en niin näe sitä sisällöntuottajalle ongelmia. Joo, sit mä sain muutaman kerran kuulla, että onko sä miettinyt, että miten toi vaikuttaa niin kuin muihin juttuihin. Mä sit en mä täällä niin kuin hetkellä ole miettinyt, että mä teen tätä juttua, ihmiset tykkää tästä, täällä mennään. Että ei se kyllä niinku muut sille, että mä olisin itse huomannut sulkenut ovi. Että mä otin sen tietoisen riskin silloin, että jos se nyt niin tekee, niin muualla on ovi auki. Nimenomaan, ja kyllä mä sanon, että niin kuin palkka se on, ja jokaisella on yleensä hintansa, että oot sä sitten siivoaja, kun joutuu tyhjentämään toisten paskoja jostain vessanpöntöstä. Niin kuin, että no ei se varmaan kenenkään se on unelma juttu, mutta hei, tuossa on rahaa ja se raha sä voit maksaa sun elämisen sun muuta, niin aika moni alkaa siivassa siivoa, että jos ei sulla ole toista, niin meillä somettajilla on kanssa, että siivassa kun sanon, että paljon sä haluat palkkaa, sitten sä vaan, no vaikka tämän verran. Ja vastaus on, okei. Okay. Niin kuin sit oot silleen, okei. Okay. Niin, okay, we have a deal, you know. Siivassa on, että kättä päälle vaan, että ei sinänsä, mutta muita tuommoisia sometuloja, niin jos ihmiset haluaa miettiä, niin kuin esimerkiksi Mirka sanoi tuossa äsken, että oletko miettinyt, mitä se vaikuttaa muihin juttuihin, muihin mahdollisiin yhteistöihin, niin esimerkiksi just niin kuin, että Mirka on ensimmäinen nainen, joka tuli podcastin näin, niin mullahan on just, että esimerkiksi moni ei halua tulla mun kanssa tehdä, koska mä vaikka puhun niistä steroideista, se on ehkä semmoinen niin kuin haittapuoli, että no, Timo kun puhuu steroideista, ja heitä ei haluta yhdistä siihen hahmoon tai käytäntöön, ja tosi moni, jotka tulee vaikka podcastiin, niin sanoo, että me ei voida sitten keskustella näistä aiheista ja tälleen, eli se on myös semmoinen blokkitekijä kyllä, että siinäkin on aina oma rajoitteensa, mutta sitten jos sä teet tommosen valinnan, että sä niinku tavallaan oot niinku testotimo, että sä niinku sitten, ehkä en mä sano, niinku, en mä halua sanoa, että mä niinku mun tuotanto blokkaa monia mahdollisia yhteistyötä, niin siinä vaiheessa kannattaa just miettiä sitä, että no sit sun kannattaa itse omilla mainoksilla, eli sun täytyy myydä jotain palvelua tai jotain asiaa, että onko sun sit vaikka oma vaatebrändi, ja se, jota sä pidät koko ajan päällä, ja sit siinä voi olla joku pieni logo jossain koko ajan, niin sit ihan sama mitä sä teet, niin se vaatebrändi sen logon kautta myy koko ajan, koska joku saattaa nähdä sun hienon paidan ja sitten vaihdettaa ja asua. Tai esimerkiksi mulla se on se treenijuttu, että mä myyn niitä mun valmennuspalveluita, että sillä mä, että ei mun kannata niin paljon välttämättä laittaa niin kuin muiden mainoksia, tai se ei haittaa, että muut ei välttämättä halua mainostaa, koska mulla on ne mun omat tuotannot ja niillä sitten tavallaan tekee sen. Eli jos somessa haluaa tehdä itsellensä leivän, niin mielikuvitusta ja sitten niin kuin connections, että tee yhteishommia muiden somettajien kanssa, esimerkiksi mitä me tässä tehdään muiden firmojen kanssa, että ei kannata niin kuin leikkiä yksin hiekkalaatikossa, vaan ajattelee, että sä oot samassa hiekkalaatikossa muiden kanssa, että kannattaa tehdä paljon yhteistyötä, niin sieltä se ehkä lähtee kasvamaan ja tuottamaan hedelmää niin sanotusti. Jep, ja se, että on oma itteensä, siis välittämättä muiden mielipiteistä, niin sä pääset paljon pidemmälle. Se voi olla aika raskasta, jos sä alat esittää täysin jotain hahmoa. Jos sulla on joku hahmo, jota sä esität, niin joo, niin kuin se voi olla, niin kuin, mutta sehän me käytiin tuossa vähän niin kuin läpi, että joo. Tavallaan niin kuin, ja sit tulee se, niin se on joskus aika raskasta sit, jos sä niin kuin joudut sitä tehdä, varsinkin jos sä et ole niin kuin aito tai sä esität jotain ihan toista hahmoa, mitä sä oot, niin kuin testotimossakin on tosi paljon niin kuin totuutta kuitenkin, että en mä paskaisin puhu ja mä pysyn sanojeni takana, mutta se voi olla tosi raskasta tai ylipäätään oikeassakin elämässä, jos sä koko ajan näyttelet jotain, mitä sä et oo, tai valehtelet vaikka, sen jokainen varmaan ymmärtää, jos sä valehtelet ja elät valheessa ja
ihmiset ajattelee, jos niin sä kertonut valheellisia tarinoita, niin se on aika raskasta elää semmoisessa tilanteessa tai niin stressissä niin se, sen shown ylläpitäminen. Et se ottaa kyllä aikansa. Sit, jos sä teet sen tosi rennosti omana itsenäsi tavallaan, niin silloin se ei ole niin raskasta sulle myöskään toteuttaa sitä kontenttia. Eikä ole sitä pelkoa, että hei, tää loppuu jossain vaiheessa, kun mä jää kiinni. Tai mun näytelmä loppuu, niin, tai näytös. Niin. Yep. No tässä esimerkiksi olisi ehkä se Liver King. En mä tiedä, kuinka pahasti hänen näytös otti osumaan siitä, mutta hän niin kuin esitti, että hän on niin kuin naturaalia, vaan raakoja lihoja ja eläimen sisäelimiä syömällä hän on muuttunut sen näköiseksi, mutta sitten kävi toteen se, että se vetää 10 000 euroa steroidit joka kuukausi. Niin niin sitten se oli, ja sitten se sano haastattelussa, että hän on naturaali, niin tämä on just se, mitä tavallaan ehkä tässä podauskenessä myöskin voi olla, että jos sä esität jotain tuommoista, niin se, sieltä voi tulla aika paha downfall, ja sitten sä et välttämättä haluaisi olla siellä S-marketissa enää, koska jengi näkee sut, sit se ei olekaan välttämättä se yhteydenotto, että hei Timo, saanko mä yhteiskuvan, vai sitten se voi olla, voi vittu, kattokaa, tuossa on toi saatana, niin kuin, että se on myöskin, että se... Että siinä on myös se riski aina, että se voi vaikuttaa monesti ihmisille, että sosiaalisessa mediassa työskentely on tosi helppoa. Siinä on omat etuudensa ja yrittäjillä on omat etuudensa ja palkkatyössä olevilla on omat etuudensa ja rajoitteensa. Et siinä on aina se positiivinen ja negatiivinen ja kannattaa just niinku miettiä tarkkaan sitä, että onko toisen. Tai niin kuin Mirka lähti kokeilemaan, että sä vähän niin kuin lähtenyt kokeilemaan jossain vaiheessa, että kokeillaan tätä somea. Niin kuin, ja sä tuli joo, niin... en mä päättänyt sitä, että nyt mä lähden tekemään. Vaan sä, että no, katsotaan mitä tässä tulee. Ja sit pikkuhiljaa, kun sä annat yhden sormen, se vie koko käden ja sit lähtee mukaan siihen ja lähtee toteuttamaan niitä niin kuin omiin juttuihin. Et ei se ollut semmoinen yhden päätös, että nyt mä teen. Joo, mä suunnittelin sitä aika pitkään, jo pari vuotta, mutta mä en vaan niin kuin itse keksinyt sitä. Ja sit mä en vaan ollut ehkä valmis, eikä mulla ollut ehkä annettavaakaan, ja mä ajattelin sen koko ajan, kun mulla olisi intohimoisen kehorakennuksen, ja mä ajattelin, että sit kun mä niin kuin olen valmis menemään mun ekoihin kehorakennuskilpailuihin, niin siitä mun matkasta mä alan kuvaamaan niin kuin videomateriaalia. Ja mä muistan, kun mä kuvasin mun ekan videon, ja sen videon aikana mä vaihoin tyyliä myöskin, eli mun kuvaaja sit sanoi, että hei, mietipä nyt, että nyt sanot aika negatiivisen asian, että kukaan ei tykkää negatiivisista ihmisistä. Ja siitä tavalla lähti, mä ajattelin, että totta, se mun juttu oli siinäkin videossa, että mä halusin sanoa negatiivisella, niin kuin, vähän niin kuin, se oli vähän niin kuin sellaista läppää, että joo, tää on ihan yhtä paskapaikka, vähän niin kuin tiedät sä, vaikka sen piti olla vaan hauska juttu, mutta koska mä sanoin sen niin negatiivisella sävyllä, ja ihmiset ei vielä tuntenut mua välttämättä niin hyvin siinä vaiheessa, että ihmiset ei olisi ymmärtänyt sitä, niin tääkin mun tavallaan piti alkaa miettiä, että millaista vitsiä ja mitä mä voin sitten alkaa sanoa. Ja se mun tyyli vaihtui sen videon aikana. Ja mä olin tosi epävarma tavallaan, kun mä olin tehnyt sen mun videon valmiiksi, editonut sitä kuukauden tyylistä ekaa videoa. Se on hirveä, että sä alkukanta sille editointiohjelmille. Mä ajattelin, että mä julkaisen tämän huomenna aamulla. Ja mä sain sen illalla valmiiksi, päätin huomenna julkaisen sen. Mä en nukkunut sen yönä ollenkaan, koska mä ajattelin vaan, että jos tää video ja se, että mä näyttelen mun lihaksia ja mun treenaamista, jos ne kommentit siinä ekassa videossa on ihan, että kuka vittu tää pelle luulee olevansa, niin se olisi vähän niin kuin, että mä en uskaltaisi lähteä tekemään toista videoa. Mutta ihmiset tykkäsivät tosi paljon siitä. Ja mulla oli joku tavoite, että mä haluan saada joku 2000 näyttöä ekan vuoden aikana tai jotain, joku tämmöinen. Niin se sai 20 000, se sai 10 kertaa enemmän, niin kuin mitä mä sitten niin haaveilin tavallaan. Ja sitten mä sain jo kolmanteen videoon, mä sain jo sponsorin. Yhteistyökumppanin, niin mulla lähti se niinku tosi hyvin vasta, niinku, koska ei edes ollut hirveästi somebodaa, ja nykyään, sä teet ekan videon, nykyään on sitä internetvihaa, niin se vastaanotto voi olla paljon raaempi, ja sieltä voi tulla just ne 90% kommenteista, kuka sä oikein vittu luulet olevas, ja se ei välttämättä ole niin tsemppaa, vaan niinku, että siihen just sitä paksua nahkaa kannattaa olla jo kerryttänyt niinku ennen kuin edes aloittaa sitä someuraa. No mut just toikin mitä sanoit, että sä olit aatellut somehommaa, mutta sä et aloittanut tekemään, että sä olit vähän silleen, että no, että jos sä olisit silloin ruvennut sitä tekemään, niin olisiko sä lähtenyt tolleen? Ei. En niin. Mä ei ollut niin varma sit omasta, edes sit niin omasta alasta, mikä oli mun treenaaminen. Niin mä olin vielä niin epävarma, että uskallanko mä lähteä sanomaan asioita treenaamiseen liittyen, koska
mitä jos mä oonkin väärässä ja mä sanonkin jotain väärää ja ihmiset nauraa mulle. Tai niin kuin, se oli vähän sellaista, että mä en niin kuin, joka on ihan tyhmä ajatus, mutta kun Suomi oli niin, niin uusi juttu ja niin kuin ajattelin sen, että okei, että tota, kokeillaan miten ihmiset ottaa mut vastaan, koska mä tiesin tavallaan jo, että mulla tulee olemaan semmoinen tyyli, oma tyyli siinä, että katsotaan vähän niin kuin tykkääks jengi mun tyylistä. No, mutta se oli hyvä, että sä ootit. Että niin kuin joku toinen, joka tänä päivänä on silleen, että vitsi, että tekisi mieli, mutta en mä tiedä. Mutta niin, ehkä sitten on hyvä ottaa viikko, kuukausi, puoli vuotta, niin voi käydä niin kuin sulle. Että sitten kun sitä, se antaa hetken aikaa lepää ja lähtee tekemään, niin jos se vaan räjähtää. Tai jos ei se räjähdä, niin sitten se ei ole sun juttu. Joo, ja oli mullakin ihan sama asia, niin kuin varmaan Mirkaakin tulee muistoa mieleen tässä, kun alkoi kuvaa ekoi videoita. Mä kuvasin semmoisella videokameralla vanhanaikaisella. Ja sitä alkoi edittää ja kuuli oman äänen ja näki itsensä siinä niin kuin filmissä ja liikkeet. Niin kuin alkoi analysoimaan sitä omaa toimintaa siinä videossa. Niin oli sekin joo, niin kuin aluksi opeteltava, että ei, niin ei itse haluaisi katsoa sitä niin kuin kontsaa tavallaan. Mutta sitten vaan niin edittäisi ja katsoi. Ja sitten etenkin mä aina muistan tänne silleen, että jos mä katson uudestaan mun kontenttia, ihan nykyäänkin, jos mä katson, tein joko videon tai joku postaksi, jos mä katson sen uudestaan, nauran sille uudestaan, silloin se on hyvä. Mutta sitten jos se on sillä, että mä en halua katsoa tätä, niin se yleensä kertoo siitä, että se ei ole silloin niin hyvä. Itse asiassa tuossa tuli mieleen, että silloin kun mä aloin tekemään sitä kasinohommaa, niin siinähän oli se, että sä puhut kameralle ja mainostat niitä juttui. Niin olisi hyvääkin, koska silloin ne oli ensimmäisiä, kun mä puhuin kameralle. Että niinku kunnolla. Et mähän olin niinku pitkään ollut jo kameraeessa ja käynyt kuvauksissa ja saattanut olla jo musavideos ja tälleen. Mut sit kun sä joudut eka kertaa puhua siihen ja kuuntelee sitä omaa ääntä, niin kyllä se oli vähän se, en mä pysty. Niinku, kasinon kautta mä niinku uskalsin lähteä puhumaan ja kuulee sen oman äänen. Joo, joo. Niinku sitä ennen ei tullut kuuloakaan sille, että no en mä uskalla. Vaikka niinku muuten olit ollut kameraa edes, niin, mutta se oli vaan jotenkin niinku eri juttu. Joo. Joo. No ehkä nykyyhteiskunnassa on ehkä hyvä se, että kaikki kasvaa sen somen kanssa. Ne on ehkä sitten ollut kameran edessä ja ehkä sitä kamerapelkoa ei ole niin paljon, koska kaikilla on kamera. Silloin kun me oltiin nuoria, kellä ollut kameroita, ei ollut puhelumiskamera tai alkoi tulemaan, mutta ne oli semmoisia muutama pikseli. Tiedätkö, että tota, katso, mä otin kuvan, joo, jotain siinä näkyy. Niin kuin, että tota, ne oli semmoista aikaa. Meillä on aika reipas 2-tuntinen tasalla, eikö laita pakettia. Tota, oho! Joo, tää lähti ihan. Mulla on siis niin kuiva suu, että huhhuh. Mä oon koko ajan juonut vettä tässä vaan. Tota, laittakaa ihmiset Mirka seurantaa, twitchit, YouTubeen alat nyt tekee kontenttia, eikö niin? Alan. Ja mä laitan itse asiassa sulle viestiäkin tosta, jos mulla tulee jotain, tai varmasti tulee, tarvin neuvoa. Joo, mä jeesaan, eihän tää. Ja yes. Kaikki somet löytyy ruudusta tai vähintäänkin description boxista. Käykää laittaa Mirkaa seurantaa ja Mirkan malleilua ja live-striimejä seuraamaan. Tota, kiitokset kaikille kuuntelijoille ja nähdään ensi jakson parissa. Yes, kiitos.